teematietojen videokuvauskurssi. Osa 1 alkaa tästä. Tämähän on Farmarin teematietohanke, jota hallinnoi MTK Pirkanmaa. Ja perusasioita, kun puhutaan, niin pidetään silloin mikki auki ja kamerakin voi vilauttaa omaa naamaa ja muuten sitten mikki ja kamera kiinni. Sitten kun Niklas juttelee, niin sä voit itse sitten päättää, että miten niitä puheenvuoroja sieltä, mutta lähtökohtaisesti kättä nostamalla. Ja niin kuin totesin, niin lähetys tallennetaan jatkoa varten. Mutta tehdäänkö me nyt niin, että Niklas aloittaa? Eli meillä on nyt tässä ensimmäinen koulutuspäivä tai iltapäivä tässä käynnissä. Ja ajatus on se, että käydään nyt läpi vähän, että miten tehdään kuvatusta videoista mielenkiintoinen ja ehkä tämän päivän teema on enemmän semmoinen, niin kuin, vähän niin kuin käydään läpi niin kuin yleisesti, että missä videoita julkaistaan, käydään vähän läpi mikä sitä teidän niin kuin osaamistasoa siellä ryhmässä ja mitä kokemusta just teillä on ollut niistä videoista, minkälaisia tarpeita. Ja jos teille tulee jotain hyviä esimerkkejä mieleen, niin nostakaa vaan kättä pystyyn, niin jos Päivikin vaikka siellä vähän taustalla seuraa, jos joku haluaa puheenvuoroa, niin saa aina pyytää. Laitan tuolta kameran vielä päälle. Jos menet sieltä seuraavaan vaan Pisa, niin käydään vähän sitä koulutuksen sisältöä tuossa seuraavaksi läpi. Saat se vaihdettua diaapissa. Joo, mä mielestäni vaihdan. No täällä mun päässä ei näy nyt vaihtoehto. Joskus on näissä ohjelmissa sekin, että jaappas sun ihan koko näyttö, että jos sulla on diaesitys päällä. Mulla on kaksi näyttöä, niin se tekee varmaan sen, että mun kursori niin kuin väärässä näytössä, niin se tekee sen, että se ei tajua sitä vaihtumista. Pieni hetki. Joo, ei mitään. Pieni hetki, niin. Sun täytyy ottaa, että ota muokkaus käyttöön, painat sieltä vähän oikealle, että sä saat sen katoa. Joo, pikku hetki, niin mä teen sen tästä sitten vielä. Säädetään nyt sitten sujuvasti. Joo, jos meet yhden diaan. Mä painoin vielä Joo, kun mulla meinaan, kun tekniikka alkaa temppuilemaan, niin siellä alkaa temppuilemaan, mulla meni toi toinen näyttö pimeäksi jostain syystä. Ei ole aavistossakaan, että mitähän siinä tapahtui. Niin, me joutui menemään niin kuin ihan sokkona, mutta pieni hetki, eiköhän tämä tästä ongelma ratkaista. Niin, joo, päästään vauhtiin. Niin, vähän voisin muuten. Saisinko mä tämän sitten jopa näin, että mulla on... Täällä ei näy niin kuin... Mitähän nyt tapahtuu? No nyt näyttää. Meepäs yksi dia taaksepäin vielä. Joo. Jes. No niin, eli koulutuksen sisältö ja joo, varmaan näkyy Päivi ja muillekin siellä. Niin. Joo, kyllä eli... näkyy. Laitatko Niklas vielä videokameran pois, niin tulee kaistaa enemmän. Vähän katkoo tuo ääni. Okei, kiitos. Selvä homma. Niin, koulutuksen sisältö ja tavoitteet. Eli ajatuksena on, että lisätään sitä ymmärrystä, missä eri kanavissa ihmiset niin kuin liikkuu ja missä kanavissa he katsoo videoita. Minusta on aika tärkeää käydä vähän sitä sosiaalista mediaakin tässä vaiheessa läpi, että niin kuin, millä tavalla ne ihmiset käyttäytyy ainakin tälleen. Itse kun suunnittelee niitä videoita, niin se on aika tärkeää, että se ymmärtää vähän sitä ihmisten liikkumista ja muuten siellä taustalla. Ja ehkä sitten peilata sitä vähän siihen omaan toimintaan, että jos haluaa tehdä semmoista tavoitteellista näkyvää videotuotantoa, niin siihen suunnitteluprosessiin sisältyy yleensä aina se, että aina mietitään myöskin ne julkaisualustat ja millä tavalla ja mitä me halutaan sillä videolla saavuttaa, jos lähdetään niin tarkkaan. Että toki moni ja iso osa ihmisistä tykkää tehdä videoita ihan harrastuksen tai huvin vuoksi, että
vaikka omia perheenjäseniä varten, mutta tai sukulaisia, kavereita varten, että se on vaan hauskaa. Mutta sitten jos on tämmöistä yritystyyppistä videomarkkinointia, että halutaan kasvattaa jotain liikevaihtoa tai muuta vastaavaa, niin sitten se niinku valmistelutyö ja suunnittelu on tärkeimmässä roolissa. Käydään läpi, että miten hyvä video syntyy, ja sitten just sitä suunnittelua ja toteuttamista. Sitten käydään sitä käsikirjoittamista läpitte. Mulla on tosiaan tuommoinen aika simppeli esimerkki ihan oikeasta aidosta videotuotannosta, minkä ollaan tehty, niin käydään sitä lävitse siinä ja sitten sitä tarinan kerrontaa ja vähän niin kuin sitä ihmisen psykologiaa, että mietitään sitä just, että minkälaiset videot jää niin kuin ihmisten mieleen ja se, että just kaikkea sitä sukupolvisuutta ja sitten ruvetaan ehkä puhumaan ja keskustelemaan niin kuin hyvistä videoista kavereiden kanssa, niin paljon on just näitä tubettajia ja muita tai voi olla podcasteja, että sitten sitä aina suositellaan, että kannattaa kuunnella, että se vaikuttaa ihan hyvälle. No sitten voi vähän mietitään sitä semmoista suunnitelmallista videoiden tekoa, että vähän sitä markkinointisuunnitelman luomista. Ei kannata nyt ehkä mennä liian syvällisesti tai asioista tehdä niin kuin liian monimutkaista ja isoa niin kuin itsellensä, mutta joskus ehkä kannattaa tehdä vähän semmoista pohdintaa, että miettii sitä omaa niin kuin toimintaa ja sitä, niin kuin, että minkälaisista videoista, mitä videoita olisi ehkä mahdollisesti mukava tehdä. Käydään esimerkkejä läpi. Ja sitten on sitä lisäpotkun luominen jokaiselle somessa toimimiselle. Sitä mä yritän tässä vähän kaikille antaa. Ja se on jotenkin hauskaa, että toivottavasti päästään sitten yhdessä sinne siinä toisella jaksolla mahdollisimman moni mukaan siihen kuvaussessioon. Niin mä tuon vähän sinne ihan videokuvausvälineitä mukaan ja toivon, että jokainen voi tuoda niitä omia välineitään mukaan ja käydään siinä lopussa sitten tämän päivän jälkeen, niin sovitaan sitä viimeistä koulutuspäivää ja ohjeistusta sitten siihen. Ja ajatuksena on myös sanotaan, että tämän päivän jälkeen mä perustan sen Facebook-ryhmän ja toivon, että se on semmoinen suljettu Facebook-ryhmä, mihin sitten, minkä kautta voidaan olla kans niin kuin yhteyksissä tai jakaa kuulumisia tai muuta, että tämä koulutus kumminkin kestää kumminkin aika pitkään tämän kesän ajan. Ja sitten jos niitä videoita tässä toteutetaan ja tehdään ja jaetaan, niin niitä voi jakaa sitten sinne meidän suljettuun ryhmään. Laita vaan seuraava dia. Yes. No niin, kerro vähän lyhyesti itsestäni, eli miten Agrologista tuli videoammattilainen, eli mun nimi oli siis Niklas Maisia. Mulla on semmoinen yritys mun kaverin Oskari Virtasen kanssa. Oskari on tuolla oikeassa yläkulmassa hankkijan lehden kannella. Ja mä oon siis Mustialaan mennyt 2012 agrologiksi opiskelemaan ja sit mä oon tehnyt maatalousharjoittelun Knehtilässä ja sit mä oon käynyt myös Uudessa-Seelannissa aste tekee erikoistumisharjoittelua ja oikeastaan mulla oli semmoinen opiskelijaosuuskunta Muoto, jossa sitten yrittämisen kautta mä suoritin mun agrologi- ja markkinointiopinnot Hämeen ammattikorkeakoulussa ja oikeastaan sitten perustettiin sit valmistumisen jälkeen mun opiskelukaveri Oskarin kanssa tämä Mediafarmi-yritys ja sitten me haluttiin keskittyä nimenomaan niin kuin videoiden tekemiseen ja sitten meillä on pikkuhiljaa kasvanut tämä toiminta jatkuvasti ja tehdään just suoria lähetyksiä nykyään jonkun verran 360 videokuvauksia ja kaikenlaista, mitä nyt aina tarvetta on ja pyydetään, niin monipuolisesti tehdään. Ja tuossa taustalla näkyy oma kotitilani, että voi sanoa, että ehkä kolmasosa ajasta menee viljelyhommiin ja 2/3 näihin videotuotantoihin. Että tämä videohomma on niin kuin vielä voi sanoa aika päätoimista työtä, mitä itse tällä hetkellä tekee. Vähän vaan seuraava dia. Sen verran pitää vielä tuohon edelliseen jatkaa, että miten agrologista tuli videoammattilainen, niin ehkä kannustaa sillä sitä, että mulla ei itselläni ole minkäänlaista media-alan tai videotuotantoalan koulutusta. Oskari on taustaltaan taas urheilutoimittajakoulutuksen käynyt, mutta
lähinnä sitä, että semmoisella omalla aktiivisuudella ja ennakkoluulottomuudella niin voi päästä niin kuin tosi pitkälle ja kannusta vaan niin kuin siihen rohkeuteen. Ja just sitä, että vähän vielä lyhyesti sitä, mitä tällä hetkellä meillä on meneillään, niin on just tämä, meillä on tämmöinen Maan tasalla -podcasti, mitä me tehdään Farmitin kanssa, ja sitten mä teen nyt tällä hetkellä valiokuvauksia ja lukejuttuja, ja teen hankkia kasvuohjelmalähetykset suorana, oikeastaan kaikki, mitä nyt on tullut, ja kaikkia tällaisia. Voi sanoa, että kaikki liittyy vähän niin kuin luonnonvara-alaan, ja se niin kuin kiinnostaa. Mennään vaan eteenpäin. No, haluaisin vähän kuulla ehkä teistä, että missä sosiaalisen median kanavissa te olette aktiivinen, ja vähän voidaan mennä ohjelmassa myös silleen, että voitte, jos jokainen vähän kertoo omaa taustaansa, oman nimensä ja minkälaista toimintaa on ja onko tehnyt videoita ja minkälainen videoiden tekeminen voisi kiinnostaa, niin jos aina ei ole pakko vastaa, en halua pakottaa ketään, mutta vähän kun ollaan kumminkin tällaista keskiryhmäkoon, ei voi sanoa ehkä ihan pienryhmäksi, mutta haluaisin vähän kuulla niin kuin taustaa, että ketä meillä täällä on paikalla ja mitä on tullut hakemaan nyt tänne videokoulutukseen. Niin mä vähän kirjoittelen samalla itselläni muistiinpanoja, niin mä uskon, että me saadaan kaikki siitä sitten enemmän irti. Että mennään vaikka aika aakkosjärjestyksessä, jos Anu-Maarit Välikoski voisi aloittaa. Moi taas, kiitos. Joo, Välikoski Anu Vilppulasta. Meillä on sekä oman että mieheni kotitilaa viljellään täällä ja ollaan nyt 6 vuotta sitten tässä puikoissa. Joo, broiler-tuotantoa, maa- ja metsätaloutta, konekauppaa ja sulavasti tehdään niitä kaikkia. Semmoinen suurin piirtein 4 työntekijää ympäri vuoden työllistetään sitten itsemme. Lisäksi meillä on 2 pientä lasta ja ensin mun täytyy myöntää, että mulla ei ole siis somessa minkäänlaista aktiivisuutta. Et se on niinku se on mun tämänhetkinen tilanne ja sitä en ehkä ole kiinnostunutkaan niin paljon henkilökohtaisella tasolla lisäämään, mutta se miksi tänne kurssille lähin oli just niin se, että sit yritystoimintojen puitteissa halusin haastaa itseäni oppia uutta ja ihan ensisijaisesti nyt niin kuin tilan nettisivuille ja mahdollisen muille kanaville sisällön tuottamista suunnitelmista ja sitten mahdollisesti myös sinne konekaupan suuntaan sitten, mikäli innostuu ja oppii ja näin. Joo, kiva olla mukana ja Ootan kyllä kovasti sitä, että saa niin kuin siihen ohjeistusta ihan sen käytännön tekemiseen, mutta erityisesti sitten kanssa siihen niin kuin vähän pidemmän tähtäimen suunnitteluun, että miten luoda sitten jollain niin kuin aikajänteellä sitä sisällön tuottamista. Ja sekin kiinnostaa kuulla, että mikä se todellinen ajankäyttö on vaikka yhden yksittäisen videon takana, koska epäilisin, että se on kuitenkin hyvin paljon myös aikaa vievää työtä. Ja koulutukseltani agronomi, mä oon Viikistä valmistunut maatalouden liiketaloustieteestä 2012. Joo, kiitos. Joo, kiitos Anu tosi hyvästä esittelystä. Sain tosi monta hyvää asiaa ja onneksi minulla on täällä tulossa sinulle vastauksia toivottavasti tämänkin päivän aikana. Että ihan lyhyesti kysyn, että minkälaista konekauppaa teillä tehdään? Niin. Joo, mieheni tuo yhtiökumppaninsa kanssa maihin maatalouskoneita vähän eri tarpeisiin, tämmöisiä laadukkaita, erityisesti urakoitsijoiden ja isompien maatilojen tarpeisiin, että siellä on peräkärry, perävaunuvaihtoehtoja ja sitten löytyy lannanlevityskärryjä ja sitten vähän muutakin tuoterepertuaaria. Joo, voitko paljastaa vielä, mikä on konekaupan nimi? AT Masineri Oy. Joo. Ajattelin, että se ei ole varmaan salaisuus, jos on tällainen. Joo, ei kyllä ihan.
toimintaa tekemään. Hän pitää markkinoida. Suomalaiset on niin aina tällaisia, ne ei ole niin sellaisia, että aina tuo esille kaikki avoimesti, että täytyy olla. Joo, ei lähinnä en huomannut sitä. Osa siis tietääkin, ketä linjoilla on, mutta hyvä pointti, että kyllä, joo. Siis Aatiemasinari Oy on tosiaan, mutta joo. Että se sillain varauksella, että koska tuossa olisi niin kuin jo tilankin toimintojen suhteen olisi sitä mahdollisuutta kuvaa tehdä vaikka mitä, niin totta lähinnä kai. Sitten, että jos tässä karttuu osaamista ja näin. Joo. No niin, jatketaan tässä eteenpäin. Sitten täällä oli Elina Havia. Anu joutui niin nopeasti vastaamaan, niin Elina on jo kerennyt valmistautua siellä sillä aikaa. Vaan kuuluukohan minun ääneni? Hyvin kuuluu. Yritin jakaa myös kuvaa, mutta en tiedä näkyykö se kuva. Näkyy hyvin, että. No niin, hyvä. Eli Havian Elina on tosiaan nimi. Ja videokuvauksesta on hyvin vähän kokemusta, mutta olen kiinnostunut asiasta. Lähinnä harrastuspohjalta ja vanhempien kanssa yhteistyössä kasvinviljelytilaa viljellään. Ja sen lisäksi puolisolla on sitten oma maatilansa. Tällainen. Joo. Mikä sua kiinnostaa niin kuin siinä, että on vähän kokemusta videokuvauksesta, mutta harrastuspohjalta, niin just se, että mikä sua kiinnostaa siellä sitten niin kuin siellä? Ihan tekninen toteutus haluaisin, aika harvakseltaan teen, niin tuntuu, että ihan nämä ohjelmistotkin ihan kiinnostaa. Joo. Että tuntuu, että niitä tulee paljon uusia, että mikä olisi se niin kuin hyvä työkalu. Tällaisia asioita, ihan tällaiset perusteet kiinnostaa. Joo. Mikä olisi sun ensimmäinen video, kun voisit kuvitella, mihin se voisi liittyä? Tuo on vähän vaikea kysymys. Mulla on aika paljonkin. Sä voit antaa 3 esimerkkiä, jos sulla on paljon. Varmaan ihan yksityiselämään, mutta sitten varmaan ehkä. No. Ehkä en nyt osaa nimetä sellaista yhtä tai useampaa, mutta on monia vaihtoehtoja, mitä voisi tehdä. Joo, sepä se. Mutta ei siinä mitään, niin jatketaan matkaa tässä eteenpäin. Kiitos Elina sulle paljon, niin jatketaan näistä. Sitten täällä oli tämmöinen Marja Liedenpohja. Älkää ottako ressiä tässä ollenkaan, että se on jotenkin hauska itsellekin kuulla aina uusia tarinoita. Onks Marja Liedenpohja? Pohja kuuluvilla. Jos on huono netti, niin ei tarvi jakaa omaa kuvaakaan tai muuta. Että. Joo, hei, täällä ollaan. Mä oon tällä puhelimella on vaan tässä mukana, niin okay. Ei kuvaa nyt. Joo, ei haittaa mutta, mitään. Kuuluu. Mä oon mun miehen kanssa tässä kanssa, niin mun mies voi jatkaa oikeastaan esittelyä, että hän voisi tarkemmin kertoa meistä. Joo. Joo. Joo, Risto Liedenpohja, kuuluuko siellä? Joo, kuuluu. Me ollaan tässä eri laitteilla tosiaan. Kuuluuko sinne päin? Kuuluu oikein hyvin. Joo, no me katsottiin sitä ohjelmaa ja ihan vaan kiinnostettiin tulemaan kuulolle, että mitä tänään kerrotaan. Että no, itse on Facebookissa kyllä mukana ja täällä virroilla ollaan, että on pieni maametsätila, maat on kyllä vuokralla ja sitten on muutama vuokramökki, että semmoista pienimuotoista ja sitten ihan muussa työssäkin ollaan vähän kuvailtu vaan niin kuin älykännykällä kuvailtu, että tultiin mielenkiintoista vähän kuuntelemaan. Joo. Missä niin kuin maailmassa tällä hetkellä mennään? Se vaan. Joo, näin voi sanoa. Joo. Hyvä homma. No sitten jos mennään seuraavaksi Mäenpää Vuokkoon, niin kuuluuko siellä? Joo, huomenta. Huomenta. Huomenta kaikille. En tiedä näkyykö kuva, mutta vilautan tukka pystyssä.
Mä oon MTK Ruoveden sihteeri ja pojalla on maatila jo hallussa ja itse olen töissä tuolla Ruoveden kunnalla yritysneuvojana ja meillä on semmoinen Visit in Hell-hanke, matkailun yritysryhmähanke ja on siinä vetäjänä siellä kiinnostuin sitten tästä videokuvauksesta, kun nämä yrittäjät tekivät niin kuin yrityskohtaisissa toimenpiteissään videoklippejä toiminnastaan ja ajattelin, että on tosi hyvä tapa tuoda niin kuin omaa yritystään esille siinä. Ja kun itse olen kiinnostunut luonnosta ja eläimistä ja maataloudesta, niin ajattelin, että olisi kiva itsekin sitten jotain kuvailla ja vaikka sitten hyödyntää tuossa MTK Ruoveden esittelyssä ja en ole mitenkään hirveän aktiivinen somessa, koska mä käyn aina vakoilemassa kaikkia Instagramissa ja kuvia katsomassa ja Facebookissa, mutta en itse ole siellä aktiivinen, että mä koen, että se vie niin hirvittävästi aikaa, että mieluummin vietän sitä aikaa sitten tosiaankin luonnossa ja tämmöisessä reaalimaailmassa. Joo. Ei halua kokea somen kautta kaikkea, vaan haluaa itse keskittyä siihen kokemukseen, että sinä juuri käytä ajaa siihen. Sen ajaksen, mikä mulla on. Kyllä, että somekin on tietysti todella kiehtovaa, mutta sen ei pidä antaa ihan hallita koko elämää. Sepä se. Hyviä kommentteja. Onko kiitos Vuokko, taas paljon naurattaa täällä, kirjoitin tänne itselle, että vakoilee paljon muiden somea, mutta ei ole itse aktiivinen. Niin, en itse ole tuottaja. Siis joo, kyllä mä ymmärsin, kun mä nopeasti vaan alkukirjoitan itseäni varten vaan. Sitten onko Anu Välikoski seuraavaksi siellä? Yksi ja sama, mä oon vaan kahden larin tietokoneella. No ilman kos. Näköjään se on, juu, ei siinä mitään. Juu. Niin joo, kun se on Anu Maarit ja Anu, joo. No niin, ei siinä mitään. Haluatko Visa ja Päivikin kertoa vielä, että mä voin muutaman sanan sanoa tässä niin kun täältä niin kun edunvalvonta kautta ammatillisen puolen näkökulmasta, niin mä näen, että me saataisiin siis tehtäisiin MTK:na itse videoita ja toisaalta sitten se meidän laaja jäsenkunta tekisi videoita, niin se on kyllä tosi tärkeää. Koska yhteiskunta kuitenkin kuvallistuu koko ajan tai visualisoituu koko ajan ja yhä vähemmän on niitä ihmisiä, jotka ymmärtää maa- ja metsätaloudesta niin kuin yhtään mitään, niin me tarvitaan niin kuin joku väline siihen ja tämä on minusta niin kuin aivan erinomainen juttu ja ennen kaikkea kun ihmisiä vielä kiinnostaa maa- ja metsätalouden asiat, niin meillä on niin kuin sillä lailla hyvä tätä tehdä ja siksi varmaan niin kuin tämäkin kurssi saatiin, niin kuin, että täällä on tämmöinen niin kuin yleisempi motivaatio tehdä tätä. Sitten henkilökohtaisella tasolla, niin mä oon, en ihan pikkupojasta, mutta aika nuorestani videoita tehnyt ikään kuin perhevideoita ja sitten pojat pelasi jääkiekkoa, niin niitä tehnyt ja kaikkea siis sellaista. Ja on vähän niin kuin kaikesta kokemusta, on lyhyttä ja pitkää ja klippiä ja niin edespäin. Ja ehkä se, mikä mua eniten kiinnostaa, on just tämä tämmöinen, niin että miten tiivistää mielenkiintoisesti 2 minuuttiin tai 5 minuuttiin, mikä se aikajänne ikinä onkaan, että semmoinen niin kuin tavallaan se kuvakerronnan, että miten se kannattaa tehdä, kun sitten niin kuin itsellä en ole opiskellut yhtään, että kaikki on niin kuin mennyt yrityksen erehdyksen kautta ja se kaikki tuloksetkin näyttää sitten just siltä, että joskus on erehdytty ja joskus on yritetty, ei muuta. Joo, oikein hyvältä kuulosti ja sitä se videoiden tekeminen on, että vaan sitä videoiden tekemistä oppii vain sillä tekemisen kautta. Ja välillä tulee parempia ja välillä huonompia videoita. Että näin se vaan menee. Jees. Haluatko Päivi vielä kertoa
omia kokemuksia? Tai joo, asioita? Meillä on täällä vielä yksi puhelimella, on pelkän puhelinnumeron varassa, niin tota, yksi vieras vielä, niin, niin haluatko kommentoida? Ei tiedetä, kuka edes on. Haluatko ennen mua kertoa jotakin tuo 0400-alueen puhelinnumerolla näyttää olevan vieraan? Joo, niin joo. 866 loppuinen. Kuuluuko? Nyt kuuluu. Joo, kuuluu. Nyt pitäisi kuulua. Joo, kuuluu oikein. Joo, kuuluu oikein hyvin. Joo. Eli liittyen Jukka täällä on puhelimen varassa ja ikävä kyllä pystyin aloituksen olemaan siinä vieressä, tai tietokoneen vieressä, mutta sitten oli ihan pakko lähteä kylvään. Mä oon tänään jo kylvänyt useamman tunnin peltohommat on kesken. Eli mä sen takia oikeastaan lähdin mukaan mua kiinnostaa vaikuttaminen. Ja olen huomannut sen, että somessa on aika paljon voimaa ja esimerkiksi pidin blogia useamman vuoden 2000-luvun alusta. Onneksi se palvelin on lopettanut toimintaansa ja ne on vaan enää mun tietokoneella tallessa ne tekstit, mutta silloin pystyy vaikuttamaan yhteen itse koskettavaan asiaan aika paljon ihan sillä säännöllisellä kirjoittelulla. Ja on aktiivinen Facebookissa. Twitterissä ei niinkään, ei vaan aika kerta kaikkiaan riitä. Ja olen kasvinviljelytilallinen, sitten minulla on tilitoimisto. Tästä kuvauksesta mä otin dronen viime vuonna ja huomasin siinä, että dronella kun kuvaa videota, niin se niin kun on hyvin vaikea saada siitä semmoista järkevän näköistä, siis semmoista, joka niin kun kiinnostaa. Ja sitten yleensä tämä niin kuin käsikirjoittaminen, että toi Visa on esimerkiksi aika monta videoa musta tehnyt, mä oon liiton puheenjohtaja, niin on kaiken muusta esittelyä ja viestiä eteenpäin. Ja välillä on ollut jossakin haastattelutilanteessa haastatellut jotakin ja se on videoitu. Niin sen niin kuin on huomannut, että se semmoinen käsikirjoittaminen ja se niin kuin luontevasti sen vieminen siihen esitykseen, niin se on niin kuin todella haastavaa. Joo. Mutta semmoista. Joo. Sä olit siis, sanos vielä, sä olit Jukka Niittylä. Niittyoja. Niittyoja, joo. Joo. Ja tykkään tehdä semmoisia vähän semmoisia niin kuin poikkeavia päivityksiä Facebookiin, että esimerkiksi viime yönä laitoin puolen yön aikaan kuvan, kun tulin kylpämästä, ja sitten oli vähän vielä virtaa silloin, että ei ihan hän halunnut kaatua, niin piti vaimolle laittaa kukkasia keijunmekkoja roikkuun ja rakentaa sille telinettä siihen, niin semmoista sitten väkästeltiin puolen yön aikaa. No niin, se on sitä uhraantumista. Joo, ja sehän siinä kestä hauskinta, että mä tykkään siitä, että mutta se ei ole ehkä semmoista, joka mut niin kuin tuntee ja näkee, niin että mä en ole mikään semmoinen ihan hentoinen pikkupoika, että mä oon aika rouvilla kirveillä veistetty, niin sitten kumminkin voi olla, että kukkaset on lähellä sydäntä, niin se on vähän sun ristiriitainen tilanne, mutta mua kutsuttaa laittaa siitä päivityksiä. Aika monesti siinä on joku semmoinen pieni vitsi mun päivityksessä. Joo. Minussa voi löytyä myös tällaista kukkaispoikaa tai kukkaismiestä, että ihan samalla tavalla. Joo, mutta päivi voi yhdistää, mutta sitten hiljaiseksi, niin mä en häiritse muita kuin täällä kumminkin poliiseja rämisee vähän ja piippailee toi tietokone aina välillä. Joo, tosi hyvin kyllä kuuluu ääni, että pysy linjoilla vaan ja ei siinä mitään. Joo, kyllä mä pysyn ja mulla on tuossa laturikin vielä, että saa handsfree ladata kesken päivän sitten, jos loppuun. Joo, näinpä. Kiitos hei Jukka sulle, niin jatketaan näin. Kiitoksia. Jees, haluaako Päivi vielä sanoa omalta osaltaansa? No niin, juu. Pahoittelut Jukalle, kun mä en tunnistanut sun puhelinnumeroa, että kukahan tämä on täällä tää puhelimella mukana oleva, se ainakin meidän liiton puheenjohtaja. Joo, siis somessa on, voisi sanoa, että henkilökohtaisesti niin kuin aktiivinen, päivittelen
mökiltä kuvia ja semmoista videoita, ne on niitä tarinatasolla olevia, että en kyllä osaa sitä laisinkaan. Tämä tekninen toteutus tässä niin kiinnostaa ja se pitäisi niin kuin ihan oikeasti osata tämän työn takia, että kun me ollaan sitouduttu tekemään kaikki, mitä me hankkeessa tehdään, niin me ollaan sitouduttu ne myöskin niin kuin kuvaamaan ja tallentamaan, että olisi niin kuin hyvä osata tämä. Sitten tietysti näiden videoiden muokkaus ja leikkaus ja semmoinen niin kuin tämä tänäänkin tehtävä tallenne, niin sinne tuli sitä turhaa juttua. Sinne alkoi aika paljon, että se pitäisi osata niin kuin siivota. Ja sitten tietysti toi videon käsikirjoitus ja sitten se, että siitä saa niin kuin järkevän ja niin kuin mielenkiintoisen, niin sehän siinä haastetta. Tai se on se haaste ja se haluaisi oppia. Ja sitten kun on jo kohta 60, niin se ei tuu sillään automaattisesti niin kuin nuorella tulee. Tässä joutuu ihan oikeasti opettelemaan, että jonkun kynnyksen ylittämisen tässä joutuu niin kuin tekemään. Mm. Ja olet jo ylittänyt kynnyksen, kun sinäkin olet aktiivinen siellä kumminkin, että siitä se lähtee se oppiminen. Nuorilla on etu tekniikassa, mutta vanhemmilla voi olla kokemusta enemmän asioista tai tällaisista, niin se on taas ehkä heidän etuus sitten. Jeps, eiköhän me jatketa eteenpäin. Kiitos hei hirmuisesti kaikille hyvistä kommenteista ja jutuista. Sain suurin piirtein kaikki talteen, mitä puhuitte. Yritän ottaa näitä sitten esille tässä koulutuksessa ja tulevissakin koulutuksissa. Visa taisi laittaa sieltä esityksen taas päälle. No, tuli jo aika paljon just siitä, että missä sosiaalisen median kanavissa on aktiivinen. Se, mitä ehkä sai silleen niin kuin käsityksen just sen, että moni varmasti käyttää Facebookia, Instagramia, ehkä jonkun verran osa, mutta selkeästi varmaan Facebookia eniten. Ja on se Jukalla Niittyojalla oli myös blogi olemassa ja videot on selkeästi, mikä niin kuin kiinnostaa. Vähän Twitteri myöskin. Jos mennään eteenpäin siitä vaan. Ja voin sanoa just sen, että suosituin se julkaisualusta videoille on tällä hetkellä niin kuin some. Ja sillä niin kuin saadaan niin kuin haetaan sitä eniten sitä näkyvyyttä. Ja huomaa niin kuin sen asian, että kun videoita tehdään niin paljon, niin vaikka jossain Facebookissakin tai muualla, niin tietyllä tavalla se kilpailu on niin kuin jatkuvasti niin kuin kasvanut vähän siitä näkyvyydestä. Ja siksihän niin kuin tämmöinen niin kuin markkinointi, ihan rahan käyttäminen sen julkaisun näkyvyydelle on jo hyvinkin yleistä, että ihmiset niin kuin laittaa ja yritykset ihan rahaa kiinni siihen, että se julkaisu näkyisi mahdollisimman monelle, tai varsinkin, että sitä vielä kohdennetaan yleensä, kun sille julkaisulle laitetaan rahaa. Jos joku erikseen kiinnostuu tämmöisestä markkinointirahalla tekevälle päivitykselle on siitä kiinnostunut, niin voi laittaa vaikka sit sinne Facebook-ryhmäänkin vaikka, tai mullekin ihan suoraan viestiä, niin voidaan sitäkin vaikka katsoa joku kerta. Jeps, mennään eteenpäin. Eli suosituimmat sosiaalisen median kanavat, niin tällä hetkellä Suomessa tai 2019 vuodesta on nämä datalähteet. Eniten käytetään WhatsAppia. No, sitten on YouTube, Facebook tai Instagram, Twitter, siellä nyt niin kuin eniten pyörii. Nuoremmat on vähän enemmän Instagramissa ja Snapchatissa. Ja Suomessa ei ole ihan niin paljon yleistynyt vaikka Pinteresti. Sehän on semmoinen ideapankki, mutta enempi ehkä kuvapohjainen, mutta sielläkin on niin kuin videoita. Ulkomailla sitä käytetään hyvinkin paljon ideointiin ja muuhun, että siinä mielessä mennään vaan eteenpäin. Ja just ne suosituimpien digikanavien erityispiirteitä haluan käydä tässä vähän läpi, että nämä videotkin on vähän niin kuin tosi iso semmoinen kokonaisuus. Jos mietitään markkinointinäkökulmaa, niin yrityksillä tai maatiloilla, tuottajilla on omia kotisivuja. Ja jos jonkun kanssa teette kotisivuja, niin olisi tärkeää mun mielestä ymmärtää, ja että jokainen niistä nettisivujen tekijöistä, jossa on joltain palvelulta ostettu, että puhutaan hakukoneen näkyvyydestä. Se niin kuin itsessään tarkoittaa sitä, että niin kuin suosituin hakukone maailmassa on Google,
yleensä kun sä avaat sen netin, niin aika monella ensimmäisenä sivuna tulee se Google-haku. Siihen, että löydyt sieltä ensimmäiseltä sivulta, jos vaikka kirjoittaa Googleen maatila, niin monen, että siellä on, niin kuin, siellä on tietynlainen kilpailu aina siitä, että kuka sinne ensimmäiselle välilehdelle pääsee. Ja sanotaan, että tämä video on yksi hyvä esimerkki siitä, että nämä hakukoneet, niin kuin Google-haku, niin ne arvottaa esimerkiksi videot tosi korkealle. Ja se niin kuin lisää, että jos sulla on kotisivut itselläsi ja linkität sinne vaikka videon sinne omille kotisivuille, mutta myöskin laitat sen sinne YouTubeen ja teet oman kanavan sinne ja sinne laittaa sen videon, niin se lisää myöskin sitä näkyvyyttä siellä Google-haussa. Mutta tämä on niin kuin tosi iso kokonaisuus, mutta lähinnä haluan vähän tuoda sitä esille, että tässä tämä yritysmaailma näissä julkaisualustoissa on just sellaista, että Google hakukone omistaa YouTuben ja Facebook omistaa Instagramin ja tämä kenttä niin kuin kehittyy jatkuvasti ja tietyllä tavalla siinä ei tarvitse pysyä koko ajan mukana, mutta se niin kuin maailma kehittyy niin nopeata vauhtia, että niin kuin välillä tuntuu musta itsestäni, voin ihan sanoa, että en pysy itsekään siinä oikeastaan mukana, mutta ihan vaan niin kuin jollain tavalla vähän ymmärtää tätä maailmaa. Mennään vaan eteenpäin. Ja tässä on vähän niin kuin iän mukaan sit vielä tästä sosiaalisen median palveluista, että miten niin kuin eri ikäryhmät käyttää sosiaalista mediaa. Ja siellä ehkä huomaa justiinsa sitä, että niin kuin selkeästi niin kuin voitte vaikka nämä esityksethän varmaan päivit jakaa myöhemminkin jonnekin verkkosivuille tai sitten käyttäjille. Ja sitten myöskin tässä videomuodossa pääsee näitä näkemään, niin huomaa niin kuin sen, että kyllä se sosiaalinen media, Facebook tai Instagram tai muuten, niin kyllä se käyttäjäkunta on koko ajan kasvanut. Että ihan niin kuin eläkeläisetkin käyttää, aika moni, voi sanoa puolet jollain tasolla sitä. Että niillä on ehkä profiili, jonka lapsen lapsi on muokannut heille, että hän voi vaikka älypuhelimella käyttää vaikka Facebookia, niin yleensä ne isovanhemmat on hirveän kiinnostuneita vaikka omien lastensa tai lapsenlapsien päivityksestä, niin se tietyllä tavalla se sukupolvet muuttuu jatkuvasti. Korostan vielä, jos tulee kysymyksiä, niin aina saa keskeyttää. Mennään vaan eteenpäin. Ja tässä niin kuin mun mielestä tuli ihan hyvin esille, että kuka se oli täällä, joka sanoi just siitä, että se oli Mäenpään Vuokko, että vakoilee paljon muiden somea, mutta ei ole itse aktiivinen. Niin tässä on ehkä hyvä dia siihen, että sen huomaa, että kaikista ikäryhmistä, jotka on aktiivisia, jotka aktiivisesti päivittää sisältöjä, noin 10%, eli joka kymmenes voi ajatella. Ja sitten ne, jotka päivittää ehkä kerran viikossa tai kerran kahdessa viikossa, eli silloin tällöin, niin niitä on ehkä joka kolmas, tai joka, voi sanoa joka kolmas tai joka neljäs. Mutta sitten noin puolet kaikista on sellaisia, jotka päivittää hyvin harvoin, muutaman kerran vuodessa tai muuten, niin tietyllä tavalla, kun te teette sen päivityksen, niin kuin varmaan jokainen on huomannut, jos tulee niitä tykkäyksiä tai muuta, niin tietyllä tavalla siellä somessa pyörii, jotka kuluttaa sitä somesisältöä jatkuvasti, tosi paljon ihmisiä, jotka ei itse päivitä niitä päivityksiä. Ja myöskin just nämä, yleisesti just nämä videot, niin ne näkyy keskimäärin siellä somessa niin kuin paremmin niin kuin saa sitä näkyvyyttä suhteessa kuin vaikka tämmöiset vaikka valokuvat tai kirjoitukset, niin kuin ja tekstit siellä, niin videot on jollain tavalla aina, että niitä katsotaan enemmän. Se, mikä niin kuin itseäni jotenkin vähän ärsyttää, huomasi ehkä 2 vuotta sitten jo, että niin kuin vaikka Facebookissa niin ihmisiä ärsyttää se, että se Facebook tietyllä tavalla laittaa sinne sun seinämään sellaisia julkaisuja, vähän niin kuin mitä sä et ehkä, jos sä oot katsonut vaikka lastenrattaita nyt vaikka kaupasta, niin sitten sulle voi rupea tulla jonkun blokkarin, joka on äiti ja sillä on lapsia, niin jotain videosisältöä.
että niin kuin tietyllä tavalla se on, se ei ole enää puolueetonta se sisältö vaikka Facebookin siellä feedissä, siellä katselukentässä. Se ei ole jotenkin enää puolueetonta, vaan se niin kuin valitsee sulle niitä sisältöjä sen mukaan, miten sä kulutat vaikka verkkosivuja tai ostat vaikka nettikaupasta asioita, tai jos sä katsot Instagramia, niin sitten se Facebook omistaa Instagramin, ja tietyllä tavalla Instagramin käytöstä tulee niin kuin myöskin sitä dataa sinne Facebookin pohjalle, ja se niin kuin ohjaa, Facebook ohjaa niin kuin käyttäjiä. Totta, mennään vaan eteenpäin. No, vielä vähän tästä YouTubesta, että just se, että vajaa, että melkein niin kuin kaikki, voi sanoa, että nuoret, varsinkin 34-vuotiaat, niin katsoo videoita YouTubesta. Ja justiinsa tämä ikäpolvi on se, että ne katsoo niin kuin sitä televisiota yhä vähemmän ja vähemmän. Että ei se, voi sanoa niin kuin itsekin, mä en ole omistanut oikeastaan televisiota oikeastaan ollenkaan missään vaiheessa. Mä oon itse 28 tai 9. Mä oikeastaan haluan itse valita sen oman sisältöni, mistä mä oon kiinnostunut. Ja niin kuin itse vaikka ihmettelen, en halua nyt tässä tietyllä tavalla astua muiden jaloille, mutta mä ihmettelen vaikka mun omia vanhempia siinä, että miten ne jaksaa vaikka aina katsoa ne samat 9 uutiset ja mainokset siinä välissä. Että niin kuin tietyllä tavalla se televisio niin kuin on vähän niin kuin Facebook nykyään, että se ohjaa sitä sisältöä, mitä niin kuin ihmiset. Sä et voi niin kuin itse päättää siitä sisällöstä. Se on aika niin kuin iso asia, joka niin kuin yhteiskunta niin kuin ohjaa tai nämä kanavat sitä, että mitä ihmisille näytetään. Jokainen ei voi itse enää ehkä silleen päättää tietoisesti, että mitä hän näkee. Juu, mennään eteenpäin vaan. Ja Facebook on just tämä koko kansan some. Käyttäjämäärät on ollut laskussa just vähän nuoremmista, mutta sitten taas niin kuin vähän vanhemmat käyttäjät on ollut nousussa. Ja just ne erilaiset ryhmät on kasvattanut paljon suosiotaan, että teistäkin saattaa niin kuin moni olla jonkinlaisessa eri maatalousalan ryhmissä. Ja ne on niin kuin tosi aktiivisia ja siellä on paljon asiaa ja paljon keskustelua. Ja mä painotan, että sinnekin niin kuin kannattaa teidänkin niin kuin osallistua. Sieltä saatte hirveästi näkyvyyttä itsellenne hyvinkin nopeasti vaikka maatalouspiirien keskuudessa tai liittyä sitten vaikka rekopiireihin tai jotain muuta, niin ei sanota, että jos te vuoden kaksi vaikka päivittelette silloin tällöin jotain sinne, niin aika nopeasti te ruvette olemaan jo aika tunnettuja koko Suomessa. Et sitäkin haluan niin kuin painottaa, että Suomi on todella pieni maa ja meitä on kumminkin niin kuin asukkaita on aika vähän ja sitten jos ajattelee vaikka maataloussektoria, niin täällä piirit on tosi pienet suhteessa. Ja kannattaa niin kuin ehkä jossain vaiheessa, jos tekin teette niin kuin niitä videoita, niin miettii niin kuin omia kavereita tai tuttuja, että teette vaikka yhteistyötäkin vaikka videoiden tekemisessä tai ideoinnissa tai muussa. Sitä niin kuin haluan korostaa. Mennään eteenpäin vaan. Voitte katsoa näitä dioja ja sitten keskustelen näistä vaan läpi. Instagram on justiinsa enempi naisia kuin miehiä suhteessa ja siellä ne videot, laadukkaat videot ja valokuvat, että jotenkin niille on tärkeää se profiilin näkyminen siellä. No, jos kiinnostaa tämmöinen kansainvälisyys tai muu, niin siihen se Instagram on ehkä vielä parempi, koska siellä ei sitä tekstiä suhteessa ole niin paljon, että siellä niin kuin sillä visuaalisuudella on ehkä enempi merkitystä. Vaan eteenpäin päästään. Tässä on vielä niitä eri kanavia tiivistetysti, mutta mennään tämä vaikka vielä eteenpäin. Mutta joo, jos nyt mietitään sitä, että mihin kannattaisi lähteä tuottamaan niitä videoita, niin mä korostan ehkä just sitä, että keskittyy mieluummin yhteen kanavaan niin kuin laadukkaasti, kun sitten ottaa, kun jotkut on taas sellaisia, että ne liittyy samanteen, että no niin, nyt mä menen sosiaaliseen mediaan ja ottaa hirveän monta kanavaa itsellensä käyttöön. Et ehkä kannattaa niin kuin keskittyä vaikka yhteen kahteen kanavaan, niin kuin ehkä on niin kuin tälläkin hetkellä vaikka moni, uskon, että suurin osa on sellaisia, että niillä on se Facebook-profiili, katsoo sieltä paljon niitä tarinoita Facebookista ja sitten vaikka katsoo YouTubesta vaikka ihan mielenkiinnon vuoksi vaikka konevideoita tai jotain, etsii tietoa tai tiloista vaikka jotain videoita vaikka YouTubessa. Mutta itse huomaa vaikka sen, että jos sä
että niin kuin esimerkiksi maataloudesta ei hirveästi ole vieläkään niin kuin sisältöä, että tilalliset itse tekisi vaikka kanalasta tai jostain niin kuin maaseudulla olevista asioista. Kyllä sitä on, mutta sitä ei ihan hirveästi ole vieläkään mun mielestä YouTubessa esillä. Mulla on tähän hei kysymys. Joo, hyvä, hyvä. Kun nämä kaksi suosituinta, niin YouTube ja Facebook, ne on niin kuin eri omistajia. Ja periaatteessahan tuolla somessa pystyy nämä niin kuin linkkaan keskenänsä. Ja tietysti niin algoritmit varmaan toimii niin, että sä et suosi sen toisen siirtymistä ikään kuin toisen omistajan alustalle. Eli niitä ei kuinkaan nosteta sitten sinne. Mutta se mun kysymykseni on, että ryssiikö se sitten se linkkaaminen jotenkin sen, että jos sä laitat YouTubeen ja sitten linkkaat sen niin kuin Facebookista sitten linkkaat niin kuin sinne YouTubeen, niin muuttaako se jotenkin niitä YouTubeen, että sieltä saakin niin kuin siellä alkuperäisessäkin kanavassa saa jotenkin vähemmän niin kuin näkyvyyttä, jos ne on linkattu. Joo, saitko kysymyksen? No kyllä mä luulen, sanon jos mä vastaan asian vierestä, mutta siis ainakin tällainen keskustelu oli joskus silloin aikoinaan just, että Facebookiin, koska kukaan ei niin kuin tiedä niitä algoritmeja, miten ne niin kuin menee, miten ne hakukone näkyvyydet täydellisesti toimii. Niitä ei, niin kuin, tai hyvin harva tietää, mutta teillä on niitä tutkitaan jatkuvasti ja algoritmit muuttuu jatkuvasti. Niin ainakin just tämä on niin kuin huomattu, että vaikka kun sä Facebookiin, vaikka teet päivityksen, videopäivityksen, niin sun kannattaa sinne ladata se ihan tietokoneelta se alkuperäinen video tai puhelimelta sinne Facebookiin, eikä jakaa sitä YouTube-linkkiä sinne Facebookiin ja sinne päivitykseen. Että se tietyllä tavalla, että se Facebook ohjautuu, kun siellä on se video näkyvillä, niin ettei se ole YouTube-linkin kautta näkyvä video, vaan se kannattaa sinne Facebookiin ihan omana videonsa, jos mahdollista, niin jakaa. Että kyllä sillä on niin kuin merkitystä, että kyllä ne varmaan vähän sotii keskenään, niin kuin, että jos sä laitat YouTube-linkin Facebookiin, niin kyllä sillä on niin kuin näkyvyyteen vaikutusta. Ainakin tällaista keskustelua ollaan niin kuin käyty, sanotaan, pari vuotta sitten tästä ehkä vielä enemmän niin kuin vielä puhuttiin ja niin kuin vastasiks mä sun kysymykseen. Joo ja ei, mutta sitä alkuperäistä se ei sitten niin kuin muuta miksikään ja se on nyt ehkä varmaan oletettavaakin, että YouTubessa se on ihan yhtä arvokas siitä huolimatta, että onko se linkattu vaan se pukkiin vaiko eikö. Joo, no sanotaan se, että sä mietit sitä, että kumpaa se kannattaa julkaista, sitäkö sä mietit? No ei vaan lähinnä sitä, että ikään kuin pilaaksi sen toisen, jos sä linkkaat, mutta tämä on varmaan aika hyvä toi sun neuvo siitä, että sitten ei se nyt iso vaivaa jakaa samaa asiaa kahteen paikkaan. Joo, siis se on kaikista fiksuinta, että varsinkin, että jakaa niin kuin saman videon YouTubeen erikseen ja myös Facebookiin, jos niitä aktiivisesti käyttää. Mutta sitten nythän on vaikka Facebook ja Instagram kuuluu vähän niin kuin samaan koriin, eli ne on vähän niin kuin sama yrityksen pohjalla, niin nehän niin kuin toimii hyvin keskenään nykyään, että sä pystyt vaikka suoraan siinä päivityksen yhteydessä, jos sä päivität Facebookiin, niin sä voit jakaa sen saman vaikka sillä samalla napinpainalluksella julkaisen myöskin siellä Instagramin puolella. Jeps. Mutta joo, ehkä tässä oli keskustelussa tai ajatuksena just se, että ei kannata niin kuin liikaa ehkä itsellensä ottaa niitä tavoitteita, että justiinsa siinä maatalousalalla ja muuten, niin sitä hommaa on tosi paljon. Ja itsekin jotenkin kompastuu vähän siihen ehkä, että haluaisi tehdä niitä päivityksiä, mutta sitten taas ehkä pitää niin kuin liian isona kynnyksenä, että ne pitää jotenkin ne videot olla hirveän laadukkaita, vaan niin kuin ihan semmoisia yksittäisiä. Kerro vaan. Jos saa keskeyttää. Totta kai. Onko sulla dataa siitä, että mikä on viljelijöiden suosituin kanava? Missä on eniten viljelijöitä? Suomessa siis, jos ajatellaan suomalaisia viljelijöitä. No, mulla ei ole dataa, mutta mulla on aika vahva veikkaus tai mututuntuma siitä, että siis kyllä viljelijät on niin kuin Facebookin käyttäjiä. Hyvin suuri osa, mutta on paljon viljelijöitä, jotka on Instagramissa, mutta ne on siellä varmasti niin kuin nuoremmasta päästä silloin, jos niin kuin ihan viljelijöitä ajattelee. Ja sitten taas kyllähän viljelijät kuluttaa paljon
niin kuin YouTube-materiaalia, mutta ne ei välttämättä, heillä ei ole omaa kanavaansa YouTubessa, eli oma kanava, eli se tarkoittaa, että kun sinun pitää olla Gmail-tili, että sä voit luoda YouTube-tilin, eli käyttää YouTubea, eli Gmail-sähköposti pitää olla, että, ja sitten kun sinulla on niin kuin pääset YouTubeen, niin sitten sun täytyy luoda itsellesi oma kanava, jossa haluat julkaista omaa videomateriaalisisältöä YouTubeen. Eli sä perustat vähän niin kuin oman kanavasi itsellesi. Ja se on vähän niin kuin se oma kanava tarkoittaa, että se on vähän niin kuin Yle tai TV tai Nelonen tai MTV3, mutta sen kanavan nimi on nyt vaikka Niklas Maisi. Ja sinne mä päivitän maatalousvideoita vaikka Maisin maatilalta. Mulla on tähän Anulle jonkunlainen vastaus. Sitä toi Kantar tutkii, muista se on MTK ja Vestilehdet sen tekee, että mikä on niin kuin seuratuin media. Se on vähän eri asia, mitä sä kysyit, mutta sitten saa niin kuin viitteitä. Ja Maaseudun tulevaisuus, FI on varmaan se kaikkein, ja sitten ne sitten lähti pienenneen, että kuka on Facebookissa ja kuka seuraa MTK, FIitä ja niin edespäin. Mm. Mutta sitä, että kuka tuottaa materiaalia taas sitten näihin, niin sitä ei ole ainakaan mun tiedossa, että olisi tutkittu kuinkaan. Joo. Ja sitten vielä, jos tätä jatkaa. Kiitos vastauksesta. Sitten vielä vähän vielä lisäkseni vielä niin kuin Visan juttuun, niin en tiedä miten, kuinka te olette seurannut, mutta siis viljelijöistähän korjaa Visa, jos on väärässä, mutta et viljelijöistä ja tuottajista, niin kaikista tuottajista, niin tuottajat on yli 50 vuotta, tai siis kaikki 75% tuottajista on varmaan 50 tai plus, yli 50-vuotiaita. Että niin kuin tämä homma on niin kuin sellaisessa tilanteessa, että nyt kun tulee nämä nuoret sukupolvet ja omat opiskelukaverit ja muut, niin nyt kun se tulee se uusi sukupolven vaihdos ja nuoret tulee sinne, niin heillä on tahtoa ja kiinnostusta ottaa lainaa ja investoida ja ottaa niitä somejuttuja ja jatkojalostaa tai monialastaa sitä omaa tuotantoa, niin ne on niin kuin aktiivisia. Totta näin, ja viljelijöiden keski-ikä taitaa olla 54 vuotta, ja Suomessa Euroopan nuorimmat viljelijät, ja erinomainen asia, että 54 on nuori. Joo, se on hyvä. Mutta tämä on tosi mielenkiintoista keskustelua ylipäätänsä tästä kentästä, koska mitä sä jo sanoit tuossa aiemmin siitä, että viljelijät on ja tilat on ehkä vähän aliedustettuina, niin, se varmaan on korjaantumassa se asia, ja toisaalta sehän on tietyllä lailla myös positiivista, että siellä on niin kuin vielä semmoisia vihreitä laitumia siinä mielessä, että se kilpailukaan ei välttämättä ole nyt just tällä hetkellä vielä ihan kaikista pahimmasta päästä, jos niin kuin vertailee vaikka toimialojakin erikseen. Niin. Joo, kyllä mä uskoisin just itsekin niin kuin näin, että ja sitten tietyllä tavalla se ehkä se vahvuus, mikä meillä tuottajilla on, että se on semmoista sisältöä, kun tekee sieltä maaseudulta joku itse se tuottaja niitä videoita, niin tietyllä tavalla se kiinnostaa. Kyllä niitä on niin kuin markkinointitoimistot ja muut tekee just näitä niin kuin videoita niin kuin tuottajista tai Suomen maaseudusta tai muusta, mutta tietyllä tavalla se aitous tulee kaikista parhaiten niin kuin esille. Siinä, että jos se vaan se viljelijä tai tuottaja itse tekee itsestänsä niitä videoita, niin kyllä se, niin kuin, se herättää niin kuin eri tavalla heti sitä huomiota ja ihmiset niin kuin enemmän kiinnostunut siitä. Jeps, mennään vaan eteenpäin. Mutta just se, että minkälaista on se hyvä sisältö. No, vähän jo ruvettiin sivuuttamaan sitä, että kun sisältö on just sellaista, minkä parissa ne ihmiset viihtyy ja se on jollain tavalla ehkä hyödyllistä tai syntyy keskustelua, niin se tuo just sitä näkyvyyttä ja sitoutumista, että se on niin kuin iso osa. Ja jos me taas Visa eteenpäin, niin se oman persoonan esiin tuominen ja aitous on niin kuin yksi taaksepäin. Yes, oman persoonan ja nyt näkyy. Oman persoonan ja esiin tuominen on, ja se aitous on niin kuin jotenkin itselle ja kaikille muille katsojille, se on niin kuin tärkeää, että ei yritä olla ehkä jotain muuta,
mäkin tykkään itse kuvaajana tehdä eniten sellaisia juttuja, että ne on niin kuin tosi maailman asioita ja ei niin kuin vääristellä asioita, vaan niin kuin asiat on niin kuin mahdollisimman aitoa. Ja silloin sit tulee kaikista luontevinta sisältöä ja niin kuin, ja just se, että ihmisillä on niin kuin liian iso kynnys esiintyä niin kuin kameroille tai videolle tai ylipäätänsä jossain tilaisuuksissa, niin rohkeasti vaan mennään vaan eteenpäin. Ja sitten se on hyvä myös muistaa, että sit jos tekee tämmöistä kuluttajamarkkinointia ja muuta, niin se on aika tärkeää, että osaa viestiä sen mukaan myös, että kuinka moni kaupunkilainen ymmärtää vaikka, mitä suorakylvö tarkoittaa tai loppukasvattama tai regeneratiivinen maatalous. Että nyt esimerkiksi tosi iso asia tuntuu olevan tämä ilmastonmuutos ja hiiliviljely ja kaikki tämän tyyppiset asiat, mitkä on tietyllä tavalla, että jos sä siitä vaikka päivität somessa ja muuten, niin kyllä se niin kuin kuluttajia tosi paljon kiinnostaa. Tai sitten ihan niin kuin maatalouspiireissäkin, niin se on tämän hetken ehkä semmoinen ollut vuoden verran aika, ainakin vuoden verran silleen selkeästi niin kuin iso juttu tai aihe. Että niitä aiheitakin kannattaa just miettiä. Juu. Ja suurin osa kirjoittaa ja ottaa valokuvia ja harvempi julkaisee just niitä videoita. Näitä nyt jo käytiin vähän läpi, että mennään eteenpäin vaan. Käytiin jo vähän läpi, että minkälaisia kokemuksia teillä on videoiden tekemisestä. Mä kirjoittelin jo niitä ylös, että hirveästi ei ole kokemusta niitä tekemisistä ja halutaan niin kuin oppia uutta. Mennään eteenpäin vaan. Ja haluaisitte tehdä tai tarvisitte, niin niitäkin käytiin jo tuossa läpi. Onko teillä jäänyt joku hyvä video mieleen tai joku muu, että mikä olisi ehkä koskettanut tai muuten, niin haluuks joku sanoa vapaasti, jos tulee mieleen joku. Tai onko MTK Pirkanmaalla ollut joku sellainen selkeästi? MTKlla tehtiin, musta oli tosi hyvä video, siis niin hyvä tämä, missä otettiin eri tilallisia. Mä en ollut itse sitä tekemässä, mutta tiedän kaveri, joka sitä oli tekemässä, tai ainakin luulen, että kuka oli, niin jotenkin miten saatiin sitä, se oli se semmoinen köydenveto, että otettiin se iso köysi niin kuin käteen, ja että yhdessä vedetään tätä junaa tai MTK:n maatalouden asiaa niin kuin eteenpäin. Niin siinä mun mielestä tuli aika hyvin sitä tunnetta esille ja muuten, niin tuleeko teille mitään videoita mieleen? Onko teille jäänyt joku video mieleen? Kai se silloin on jäänyt video mieleen, kun taisi olla just myöskin, olisiko se ollut maaseutunuorten, en muista, oliko valtakunnalle vai jonkun liiton tekemänä. Joo. Eli tämmöinen, missä niin kuin heitettiin, mä en muista mitä siinä heitettiin ja se kulki niin kuin viestikapulana kädestä käteen. Että se niin kuin idea oli aina se, että eri tiloilta heitettiin sitä toiselle, niin se oli oikeastaan aika hauska seurata, hyvin nopea temponen ja saatettiin siinä sanoakin sitten joku niin kuin lauseenpätkä siinä aina se, kuka sen kopin sitä heitettävästä esineestä otti, jota mä en nyt sitten muista. Tällainen mulle tuli nyt sitten mieleen, kun aloin sitä miettiä. Joo. Tuleeko muilla mitään mieleen hyviä videoita, mikä olisi jäänyt mieleen? Että tästä viestikapulan jutusta, niin siinä on ehkä se semmoinen niin kuin tietynlainen tarinan eteneminen, miten se tarinan kerronta on ajateltu. Niin tietyllä tavalla sitä haluan just sanoa, että kannattaa niin kuin benchmarkata, eli siis kopioida ideoita tai miettiä niitä ideoita, että millä tavalla joku sun mielestä hyvä video on tehty. Sieltä voi löytää just niitä keinoja siihen tarinan kerrontaan, että miten se tarina siinä videolla voisi edetä, niin tietyllä tavalla se niin kuin jää ihmisten mieleen. Tuleeko mitään mieleen? Jatketaan eteenpäin. Voi vaikka hihkasta kesken kaiken puheen, jos vaikka löytyy jostain. Ja varmaan viestikenttää sinne chattiinkin voi jakaa video, jos haluaa etsiä tai tullut muuten vastaan, niin voi siellä sitten ihmiset vaikka katella tauon aikana. Tehdään näin, että mennään eteenpäin. Mennään, että mitä eri elementtejä videossa voi olla. Mä nyt haluan vähän yksinkertaistaa näitä asioita silleen, että videossa
videossa voi olla just videokuvaa. Siinä voidaan käyttää valokuvia, eli sä sinne laitat videoraidalle valokuvia, jotka on tietyn sekunnin aikana ajan vaikka siinä, ja sitten se valokuva vaihtuu. Ja siihen voi laittaa tekstiä tai ääntä taustalle. Se voi olla kertojaa tai musiikkia tai erikseen lataa vaikka linnun viserystausta ääniä tai logoja tai muuta. Että video voi olla myöskin suora lähetys, että ne on aika paljon yleistynyt tällä hetkellä, että ihmiset tykkää tehdä ihan niin kuin suorana vaikka, että nyt vaikka esimerkiksi Jukka Niittyoja oli siellä kylvötraktorissa, niin voi olla monille tuttu tämmöinen Olli-Pekka Ruponen, niin hän tekee silleen, että se on ostanut kännykkätelineen itsellensä sinne traktorin hyttiin ja laittaa sen kännykän siihen telineeseen ja pistää sieltä vaikka Facebook tai Instagram live vaan päälle ja sen jälkeen, kun se live menee päälle, niin kaikki, jotka sitä seuraa, hänellä on se semmoinen Neuvo 2020 tili Facebookissa, niin sen jälkeen, jotka kaikki seuraa sitä Neuvo 2020 tiliä hänellä, niin kilahtaa jokaisen puhelimeen lähestulkoin, että OP Ruponen on aloittanut lähetyksen ja laittaa merkin jokaisen puhelimeen, että haluatko vähän niin kuin seurata sitä. Ja mun mielestä tässä on niin kuin hyvä esimerkki siitä näkyvyyden tavoittamisesta, että sähän saat ihan hirmuisen ison näkyvyyden, vaikka jos aloitat vaikka suoran lähetyksen tekeminen. Ja se voi olla niin kuin videomuotona aika helppo aloittaakin vaikka suorasta lähetyksestä, vaikka se tuntuu ehkä niin kuin vielä paljon kamalammalta, että et voi valmistella rauhassa sitä sun omaa videokuvausesitystä, mutta se on ehkä se väylä, miten voisi ehkä nopeiten jopa päästä liikkeelle. Mutta toki kun suoraa lähetystä tekee, niin etukäteen monet vaikka kirjoittaa niin kuin paperille vaikka ne otsikot tai aiheet, että mistä on tarkoitus puhua. Ja se voi olla vaan semmoinen jorina, vaikka miten, että oot kylvökoneella menemässä ja sitten vaan niin kuin juttelet, että no niin, missä nyt ollaan ja millä tilalla ja mitä just nyt on niin kuin tapahtumassa. Niin se voi olla niin kuin yksi vaihtoehto myöskin. Ja siinä niin kuin käydään niitäkin asioita läpi siinä seuraavassa. Mä tuon erilaisia välineitä sinne mukaan, niin nykyään kännykkään liitettäviä tällaisia ylimääräisiä mikkejä tai telineitä, niin ne ei niin kuin maksa montaa kymppiä ja voit suoraan vaikka verkkokauppakomista tai digitarvikkeesta tilata välineitä siihen. Ja nykyään on ihan gimbaaleja ja muita, voidaan niistäkin puhua sitten. Tai sitten kun vaikka on se videokuvaus ajankohta, niin katsoo niin kuin välineitä lävitte. Mulla on semmoinen kysymys tähän videokuvaan. Se tietysti liittyy niin kuin tähän niin kuin yksittäisen pätkän tekemiseen, niin mä oon huomannut, että monesti on paljon kiinnostavampaa se, että se tavallaan niin kuin, että siinä kuvassa on liikettä, siis että se joka pälisee, niin liikkuu tai vastaavaa, että jos se on puhuva pää suht pysyvässä maisemassa, niin siinä aika nopeasti katsojan mielenkiinto niin kuin herpaantuu sitten siihen, että sitä ei jaksa katsoa, että sitten on niin kuin paljon helpompi, ihan niin kuin vanha televisiotoimittaja, niin nehän kävelee usein, kun ne kertoo asiaa. Ja mun käsityksen mukaan se perustuu just tähän, että se niin kun, siihen tulee se tietty dynamiikka, kun se liikkuu. Ja sitten semmoista mä oon huomannut, että valokuvaa saatetaan käyttää taustana, mutta että se tavallaan niin kun, siitä zoomataan koko ajan niin kun pienempään, joo, niin siitä tulee se niin kun liikkeen vaikutus siihen, joo, vaikka itse asiassa se on niin kun valokuvaus ja siihen liitettynä sitten se puhuva pää tai tekstiä tai mitä se sitten ikinä onkaan, mutta semmoinen niin kuin henkilökohtainen havainto on. Joo, sitä käytetään, niin kuin, se on hyvin normaali, että jos on vaikka valokuva, niin siihen niin kuin, siitä tehdään yleensä silleen se homma, että sulla on valokuva, sitten se niin kuin zoomataan, eli suurennetaan se kuva isommaksi, ja sen jälkeen niin, siihen kuvaan laitetaan vaikka liikettä, vaikka vasemmalta oikealle päin. Tosi hitaasti, mutta tietyllä tavalla silloin se näyttää vähän sille elävämmältä. Niin, valokuvia just käytetään niin kuin videomuodossakin. Ja sitten just esimerkiksi niin kuin just tämmöiset liikkuvat haastattelut tai muut, niin että tietyllä tavalla se just antaa sille katsojalle, että no niin, nyt tapahtuu jotain.
mihin niin kuin mennään, niin se niin kuin aiheuttaa semmoisen psykologisen jutun niille katsojille, että nyt rupeaa niin kuin kiinnostaa, että mitä sieltä nyt niin kuin tulee vastaan tai joku muu vastaava. Että mun mielestä niin kuin tällaiset niin kuin tosi hyvät esimerkit, miten mun mielestä Annu Karpo on justiinsa teki omia juttuja, että hän oli hyvin tämmöinen rento ja humoristinen mies, sattuu hänen on silleen vähän tuttukin kaveri itselle, niin hän on hyvin tämmöinen mukava, lepsee kaveri, mutta sitten sillä oli just se vakavuus ja tehtiin koko Suomen kansasta tällaisia poikkeavia aiheita ja asioita, niin musta hänellä on niinku hauska tyyli, miten hän sen niinku tekee ja siinäkin on just näitä siirtymiä ja muita. Sitten oikeastaan meillä on tässä, onko teillä väliä, haluatteko sitä 12 maissa vasta pitää ruokatauon? Et mulla on tästä, että jos mennään tässä vaiheessa siihen videoiden suunnitteluun ja toteuttamiseen, niin miten te haluatte? Tässä on sanotaan semmoinen isompi kokonaisuus, että voidaan vaikka jonkun matkaa käydä tätä läpi ja pitää taukoa ja jatkaa sitten. Ihan kuinka vaan sä itse tiedät, miten mukava jaksottaa. Joo, mennään eteenpäin mun puolesta, ainakin olisi mukava vielä mennä, niin ainakin itsellä on mieli virkeä. Jees, mennään eteenpäin vaan. Eli nyt jos lähdetään suunnittelemaan niitä videoita ja sitä toteuttamista, menen vaan Visa dia eteenpäin sieltä, niin näkyy. Jees, menen vielä seuraava vaan. Jees. Eli suunnittelemisen aloittaminen. Tämä on nyt vähän niin kuin semmoinen niin kuin prosessi siihen, että mitä niin kuin, sanotaan, että tällaisia asioita mietitään, kun lähdetään tuottamaan niin kuin videoita. Tämä on ehkä vaan semmoinen tämä koulutus tässä, että mä haluan ehkä korostaa sitä, että ei tästä tule niin kuin liian isoa kynnystä. Niin kun rupeat tekemään niitä videoita, että ei todellakaan tarvitse käydä tällaista prosessia niin kuin itse läpi, että rupeaa tekemään niitä videoita, mutta lähinnä tällaisia asioita on ehkä hyvä miettiä siinä, että jos niitä videoita lähtee tekemään, niin mitä asioita on hyvä pohtia. Ja tässä on niitä kysymyksiä, mitä olisi hyvä miettiä ennen sen videon tekemisen aloittamista. Eli että just se, että mitä sillä videon tekemisellä tavoitellaan tai halutaan saavuttaa. Että just se, että miksi niitä videoita olisi kiva tehdä. Se voi olla sitä, että haluttaisiin lisätä just sitä tietoisuutta niissä ihmisissä. Se voi olla se lähtökohta tai halu vaikka siitä maataloudesta, maaseudusta, mitä Suomessa tapahtuu, koska kumminkin aika iso osa asioista EU ja kaupunkilaiset päättää, mitä siellä maaseudulla tapahtuu. Tai se voi olla just se konekauppa-asia, että niitä vaikka haluaa markkinoida ja saada vaikka lisää kontakteja ja lisätä sitä näkyvyyttä, että tällainenkin on olemassa, tällainen yritys. No sitten, kun ruvetaan suunnittelemaan sitä, niin kun meillä on joku tavoite, mä mietin esimerkkiä, se voisi olla, no otetaan vaikka se koneesimerkki, että oli tämä AT Machinery Oy, että haluttaisiin vaikka saada lisää asiakkaita siihen. No, keitä varten niitä kuvataan? No se on helppo, että se kohderyhmänä on justiinsa ne maatalousihmiset. No mistä ne maatalousihmiset voisi löytyä? No niitä voi olla eri ryhmissä Facebookissa. Toki on hyvä muistaa sitten tällaiset ryhmäkohtaiset säännöt yleensä, jos on vaikka Facebook-ryhmissä, että siellä voidaan sanoa, että ei saa vaikka mainostaa omaa toimintaa, mutta niistäkin voi vaikka kysyä ryhmän ylläpitäjiltä ihan yksityisviestillä, että onko ok, jos mä mainostan tätä. Ja sitten kun on se tavoite ja kohderyhmä mietitty, se voi olla myöskin vaikka oman tilansa esittely, niin sitten jos mietitään vaikka sitä toteutusta, että videosisällön suunnittelemisesta, minkä tyyppinen videosta halutaan, että nämä on yleensä sellaisia asioita, mitä mä vaikka mietin ihan vaan niin kuin ranskalaisin viivoin. Äsken mä kysyin teiltä ihan vaan niin kuin muistiinpanoilla, että mä oikeastaan tein tässä välissä, kun käytiin jokaisen esittely, niin mä tein itselleni pohjan siitä, että minkälaisista videoista te voisitte olla kiinnostuneita.
Ja sitten lähdetään niin kuin miettimään sitä, että mikä se tyyli tai tapa on, miten niitä tehdään. Se video voi olla vaikka joku opetuksellinen, esimerkiksi, että, tai inspiroiva. Nyt vaikka puhutaan hirveästi syysöljykasveista ja rypsirapsen hinnat on korkeana. Ja niin kuin käydään vaikka läpi, että nyt mä mietin vaikka, että mä tänä vuonna haluan kokeilla vaikka syysrypsiä tai rapsin kylvyä. Ja tehdä siitä vaikka sen videon. Tai sitten se voi olla joku tämmöinen viihdyttävä, että niin kuin maaseudulla on vaikka puhdasta ja hauska elää. Ja sitten se liittyy vaikka omiin lapsiinsa. Tai niin kuin, ja sitten näitä ideoita lähdetään niin kuin kirjaamaan vaan niin kuin allekkain. Ja se on niin kuin tosi vapaamuotoista. Ne ideat sitten, kun videoita on paljon tehnyt tai muuten, ne niin kuin rupeaa niin kuin pään sisälläkin ehkä tekemään. Mutta sanotaan, että sellaiset, jotka tekee vaikka videoita ammatikseen, vaikka blogaajat, minulla on tuossa jotain esimerkkejä, niin kyllä heidän on pakko niin kuin miettiä ainakin sitä tarinan kulkua vähän sen, että niin kuin missä järjestyksessä he puhuu asiat. Että heillä on niitä otsikoita vaikka ihan A4 tai paperille kirjoitettu lyijykynällä. Ja sitten se rutiinit vaan tulee siitä, että no niin, nyt on tämä aihe ja tämä aihe. Niin kyllä niin kuin tämmöiset, jotka paljon tekee vaikka päivityksiä tai pitkiä päivityksiä varsinkin, niin on pakko vähän kirjata ylös, että mitäs nyt on tarkoitus höpöttää. No sitten mietitään, että ketkä esiintyy videoilla ja kuka voi kuvata. Että kuvaanko minä itse itseäni vaikka sillä selfie-tikulla tai jollain muulla, vai saanko mä vaikka jonkun kaverin kuvaamaan, tai sitten vai tehdäänkö me vaikka jonkun tilan kanssa yhdessä vaikka näitä videoita. Niin se voi olla se yksi tapa. Sitten just se, että miettii niitä kuvauskalustoa, mitä kaikkea kuvauskalustoa on olemassa. Et nykyään niin kuin kaikilla on älypuhelimet. Mä joskus mietin sitä, että loppuukohan nämä kaikki videokamerat ja muiden niin kuin myynti pikkuhiljaa, kun kaikilla on nykyään niin hyvät älypuhelimet ja niissä on sen verran hyvälaatuiset kuvat. Ja sitten ne on niin käyttäjäystävällisiä. Et kun jokaisella on niin kuin taskussa oma tällainen videokamera nykyään, niin jos vaan älypuhelinta käyttää, niin ja voi sanoa, että sillä pystyy editoimaan ne videotkin. Mulla on tuossa ohjelmia siihenkin liittyen sitten editointiosiossa ja saatan, että tänäänkin vilautan vaikka jonkun ohjelman, mikä on niin kuin aika helppokäyttöinen ja voidaan käydä ihan yksityiskohtaisesti sitten siellä editointikoulutuksessa sen käyttöä lävitse. No sitten miettii, jos niitä kuvauspaikkoja, onko niitä useita ja sitten jos niin kuin lähtee niin kuin pidemmälle näitä asioita vaikka miettimään, niin sitten voi olla niin kuin yhteistyökumppaneita. Mulla on nyt tässä itsellä esimerkiksi nyt tulossa silleen, että mä oon niin kuin järjestämässä vaikka, kun mä teen paljon näitä videotuotantoasioita, niin sitten taas tullut paljon niin kuin yrityksiä niin kuin mukaan, niin me järjestetään esimerkiksi Nordkalkin kanssa tämmöinen kalkkistartti nyt esimerkiksi tuossa meidän kotitilalla tällaisille urakoitsijoille, että he niin kuin pääsevät sinne ja sitten tietyllä tavalla minusta mun kaveri tekee sitten periaatteessa niin kuin, vähän niin kuin kokemuksia ja ajatuksia siitä, että miksi mä vaikka haluan kalkita omia peltojani. Ja sitten siihen voi lisätä vaikka niin kuin ProAgria, joku kasviviljelyneuvojaa tai jotain muuta. Mä oon aika paljon tekemisiä, ne pitää yrityspuolen kanssa. Sitten se kuluttajatyö on tosi, tosi tärkeää. Ja sitä kautta mun mielestä se kuluttajatyöhön tai niihin kuluttajien tietoisuuteen pääsemiseksi on hirveän hyvät mahdollisuudet just niillä itse tilallisilla, jos he kertoo vaan ihan yleisesti omasta työstänsä ja siihen liittyvistä tarinoista. Ja sitten voi miettiä sitä, että haluatko tehdä jonkun videosarja, mutta ehkä aluksi kannattaa miettiä, että se on joku yksi teema, minkä ympärille niitä videoita lähdetään tekemään. Se voi olla se oma kotitila tai kanojen hyvinvointi tai se konehomma tai vuokramökit esimerkiksi, että tekee vaikka ihan pienet vaikka videoklipit niistä omista vuokramökeistä, miltä ne niin kuin näyttää. Ja nyt tänä vuonna esimerkiksi uumoillaan tai ajatellaan sitä, että tämä vuosi tulee olemaan yksi kotimaan niin kuin suurimpia tämmöisiä sesonkeja, että nyt suomalaiset haluaa tehdä sitä kotimaan matkailua, kun koronan takia ulkomaille ei päästä. Niin tietyllä tavalla nyt on tosi kova kysyntä vaikka niille vuokramökeille tai vaikka saada pitkäaikaisia mökkivuokralaisia sinne. Sitten ja sitten
sitten voi olla niin kuin esitellä just tätä maa- ja metsätilaa ja muuhun liittyvää. Katso vähän, mitä muita ajatuksia teillä oli. Että Vuokollakin on vaikka, ottaa vaikka näistäkin asioista vaikka koppia vähän ja esitellä niille muille. Jos menet seuraavaan, Diana. No sitten lisäksi just mietitään sitä, että teillä on, sanotaan, että tämän koulutuksen jälkeen te osaatte tehdä sitä suunnitelmia itse, miten niitä videoja kuvataan ja niistä kuvauskalustosta, käydään niitä editointiohjelmia läpi, minkälaisia niitä on käytössä, haluatko editoida tietokoneella vai puhelimella, vai, ja sitten justiinsa se, että missä kanavissa se video julkaistaan ja miten sitä halutaan markkinoida. Ja yleisesti, että tiedätte vain, että sitten sä pystyt näkemään ihan Facebookissa, YouTubessa, niin kannattaa vähän katsoa sitten, että jos sä oot päivittänyt joskus sun jonkun julkaisun, niin paljonko sillä on tullut vaikka YouTubessa katsojia, vaikka kuukauden päästä tai muuten, että sitten se voi yhtäkkiä rupeaa innostaa, että oho, onpas täällä paljon tykkääjiä tai katsojia tai muuta, että tämä sisältö jollain tavalla ainakin kiinnostaa. Ja korostaa jotenkin sitä, että sitten kun niitä videoita julkaisee, niin kyllä sillä niin kuin omalla aktiivisuudessa ja sosiaalisessa mediassa, jos nyt siitä pääsääntöisesti kumminkin puhutaan, niin sillä on iso merkitys, että niin kuin se auttaa paljon tunnettavuuden lisäämisessä, että jos sä itse osallistut sinne keskusteluihin vaikka siellä Facebook-ryhmissä tai muuten, niin kannattaa rohkeasti, että sieltä tulee äkkiä niitä semmoisia uusia tuttavuuksia, että ja sitten madaltaa ehkä sitä kynnystä siihen, että haluaa vaikka jakaa sitä omaa sisältöänsä tai muuta. Että mä itse vaikka, no hirveän hyvä esimerkki voisi vaikka itsestäni, miten mä voisin itteeni kehittää, on se, että kun mä mietin omalla tilallani vaikka polttopuu, hake ja heinäkuivurin tekemistä, niin miten se prosessi vaikka menee. Niin sit esimerkiksi jotkut hevostuottajat voi olla tosi kiinnostuneita siitä, että vaikka tässä Helsingin pääkaupunkiseudulla tai se voi olla Tampereellakin, niin se on hirveästi hevosomistajia, niin tietyllä tavalla monet ratsastajista, tosi moni on just niitä kaupungissa asuvia. Niin minkälaista se vaikka se hevosheinän korjuuketju on ja sitten miten se laadukas heinä tehdään ja niin kuin, siinä on oikeasti iso työ, että millä tavalla se hinta muodostuu ja muuten, että niin kuin nämä on niin kuin niitä ajatuksia. No sitten on, tuleeko mitään kysyttävää tässä välissä kenellekään? Tämä on niin kuin sitä itse suunnitteluprosessia, mitä ehkä jokaisen kannattaa niin kuin miettiä, jos haluaa rupeaa niitä videoita tekemään. Mulla on täällä ihan sitten semmoisia mallejakin olemassa. Mulla on tähän, tämä on niin kuin tekninen kysymys, että tässä niin kuin, mä ottaisin aika montaa, niin kun alkaa hirvittää, kun sitten ensimmäiseksi tulee nämä pikselimäärät ja missä kuvakoossa kuvataan ja kaikkea siis sen tyylisiä. Kuinka paljon niihin pitää kiinnittää huomiota tai voiko ne vaan niin kuin sivuuttaa, että en mä näillä tee niin kuin yhtään mitään tai vastaavaa, mutta että siinä niin kuin helposti niin kuin se kynnys nousee, että vitsi kun eihän mä tajua tästä yhtään mitään näistä, niin mitä sä tohon sanot? Joo. No se on niin kuin, onhan sillä joo silleen niin kuin merkitystä, että jos niin kuin Instagramiin tai Facebookiin kuvaa, varsinkin Instagramiin niin kuin pysty kuvaa, että sulla pitäisi olla niin kuin puhelin pystyssä, käydä näitä läpi sitten siinä videokuvauskoulutuksessa tilanteessa, mutta hyvä kun kysyt, että jos Instagramiin kuvataan, niin yleensä sulla on puhelin pystyssä, että sä otat pystykuvaa, mutta sitten taas niin kuin kaikki muu normaalisti yleisesti kannattaa kuvata niin kuin vaakatasossa. Eli puhutaan vaakatasossa 16:9 kuvatyypistä. Eli sulla on puhelin vaakana, että sulla on leveyssuunnassa se kuva näkyy. Voidaan käydä niitä läpi. Joku sanoo esimerkiksi, jos tehdään vaikka tämmöisiä somemarkkinointijuttuja, niin nykyään sanotaan, että 1:1 kuva on niin kuin Facebookissa kaikista paras, koska se näkyy niin kuin Facebookissa niin kuin kuvana kaikista suurimpana. Ja mä joskus tein sitä, että mä muokkasin näitä mun 16:9 eli vaakakuvaan kuvattuja videoita niin kuin 1:1 kuvaksi. 70-luvullahan eikö tehty paljon niin kuin näitä
että tietyllä tavalla se videokuvan koko on niin kuin yhtä pitkä sieltä ylhäältä ja sivuista. Eli käytännössä Instagramin pystykuvaa, mutta muuten suosittelen niin kuin vaakakuvaa niin kuin yleensä kuvaamaan. Mutta nämä on just niitä asioita, mitkä on niin kuin tosi tärkeitä ehkä niin kuin, kun lähtee sitä itse kuvaamista tekemään, niin käydä niin kuin lävitse. Ja onko siihenkin jotain sellaista just kultaista keskitietä, että mikä sitten taas se on niin kuin se pituus sille videolle, että siitäkin on varmaan aika paljon olettaisiin jotain dataa olemassa, että milloin ihmisen niin kuin keskittymiskyky herpaantuu, ja sitten just se, että jos ei se ole tyyli mikään meemi, että se on tämmöinen niin kuin asiapitoisempi, niin kuinka pitkä se voi olla, jotta se on liian pitkä, ja että niille kategorioillekin on varmaan sit vielä omia niin kuin tällaisia järkeviä pituuksia. Joo. No sitä multa kysytään hirveän usein just sitä pituutta, ja niin kuin, koska mun mielestä ei mun mielestä voi sanoa sitä, että enempi ehkä kannattaa siinä suunnittelussa kiinnittää enempi huomiota siihen, että kuinka se video jaksaa kantaa sitä kiinnostuvuuksen määrää. Toki niin kuin nykyään, mitä nyt somessa on just niitä videoita, niin aina sanotaan, että ne ei saa olla pitkiä, että joku voi sanoa 30 sekuntia, joku minuuttia, maks 2 minuuttia. Että niitähän tehdään tosi paljon tällaisia niin kuin aika nopeatempoisia just videoita. Mutta sitten jos sä vaikka YouTubeen oot vaikka tubettaja, niin yleensä niillä ne videon pituudet, jos vaikka on jotain tämmöistä lifestyle tai jotain tällaista niin kuin tarinankerrontaa siitä omasta tekemisestä, niin joku haluaa tosi TV-omaisesti seurata sitä, että mitä siellä tilalla tapahtuu. Että niin kuin siinä voi olla pitkiä taukoja, se ei ole niin nopeatempoinen, että se on enempi tämmöinen tarinallinen ja muuten, niin silloin se videon pituus voi olla ihan hyvin 10-20 minuuttia, jos se vaan se niin kuin kantaa se tarina ja tuntuu siltä, että tämä on kyllä ihan mielenkiintoista, että niin kuin se voi olla vaikka joku tilaesittely esimerkiksi, että mitä meidän tilalla on, ketä on perheenjäseniä ja minkälaisia rakennuksia ja mitä me yleensä tilalla tehdään ja muuten, että silloin se video voi ihan hyvin olla vaikka 15 minuuttia. Että se riippuu vähän siitä, mitä sä sillä videolla haet. Se on niin kuin jotenkin itsestä tärkeää. Ei mun mielestä ehkä voi sanoa sillä, että enempi ei keskity sen pituuteen, vaan enempi siihen, että se video sisältö on mielenkiintoinen. Se on niin kuin mun vastaus tähän. 3 tunnin sen video, jossa katsellaan, kuinka kivi kasvaa. Niin, onhan näitä norppakuvia, norppavideoita ja kaikkea muuta, niin se voi olla jotain tällaista sitten. No, mutta ehkä se on just toi, mitä sanoit, että se on se, että jos on... Ei, mulla olisi tähän, anteeksi, häslään täällä tämä kännykän kanssa, ei ole niin helppo. Niin Anulta tosi hyvä kysymys. Sit vielä se, että jos sitä niin kuin täyttää jollakin musiikilla, niin miten sen musiikin siihen valitsee, että se musiikki vie siitä mitenkään huomioon. Ja mulla on sitten kommentti vielä siihen mikä on niin kuin hyvä video. Niin me Drone-kurssin tiimellyksessä yksi Drone-kurssilainen tuli kuvaan mua pellolla, kun mä puin. Sanotaanko, hän ei pysty itseänsä kuvaan, kun hän itse pui, niin tuli mua kuvaan. Niin se oli minusta niin kuin älyttömän hauskaa nähdä itseänsä tekemässä työtä. Siis että miten se puisi niin kuin kävi. Ja se on YouTubessa se video. Ja se on tullut katseltua ja siinä just mietin, että tämä Antti, joka sen kuvasi, niin hänkin opettelee juttuja, mutta että minusta se oli niin kuin varsin hyvin toteutettu. Ja siinä on ihan mielenkiintoinen se musiikki, että se on sellainen, että jos niin kuin ei oikein nukuta, niin katselee sitä vähän aikaa, niin tulee uni. Se on niin puuduttava tavallaan se että siinä 8 minuuttia puimuri liikkuu pellolla. Niin Joo, onko se tämmöinen kaurapuintia Viljakkalassa? Kyllä. Joo, löysin jo. Mä voin jakaa sen tuonne kaikille, niin kaikki voi katsoa. Ei tarvitse jakaa, en mä sillä halunnut sitä sanoa, mutta tosiaan niin kuin se että tämä pituus oli tosi hyvä ja Visa tai Päivi voi taas tiputtaa täältä pois, niin että mä häiritte, niin mä en saa tästä kännykästä nyt pois sitten, niin kuin ääntä pois.
joo, just siitä hyvä kommentti jotenkin just siihen, että sun mielestä se, ymmärsin just näin niin kuin sanoit, että se pituus oli sun mielestä tosi hyvä. Että se, joka on kiinnostunut, että miten se puintihomma tapahtuu, niin sitten se vaan pituus on se 8 minuuttia tai 9 minuuttia, mutta voi sitten just miettiä sitä, että toki siinäkin just se, että sitten kun editointitaidot karttuu, niin sitten sä voit tehdä niistä klipeistä vähän lyhkäsempiä ja niin kuin ne oleellisimmat asiat niin kuin kuvata siitä itse puimisesta. Saako tähän sanoa semmoisen näkökulman, että se on just noin, kun sanoit, enkin sitä ollenkaan, mutta jotenkin ajattelen sen niin, että siis kuvakerrontahan on muuttunut tässä vuosikymmenissä, niin kuin kaikki kerronta, niin kun katselee jotain 70-luvun Heikkiä ja Kaijaa, niin jestas kuinka pitkiä otoksia, niin ei nykyään ihminen ole, se ei vaan se niin kuin henkinen vireys siihen riitä, että me mennään tämmöiseen niin kuin entiseen musiikkivideomaailmaan, että 30 sekuntia sitten pitää vaihtua joku näkymä, muuten se vire karkaa sitten siitä, mutta toki aihe huomioiden, mutta että jotain tavallaan niin kuin pitää kuvassa tapahtua 30 sekuntin välein. Ja varmaan Joo. Voi mennä vielä tiheämmäksi, kun katsoo nykyään musiikkivideo, niin ei kerkeä 10 laskeen, kun vaihtuu joku tai joku härpäke veneen kuvan ohi tai jotain vastaavaa. Joo, siinä olisi jo 5 kuvaa 10 sekunnissa, tälleen 10 jo vaihtunut. Joo, aivan. niin, ja sitten sitä vielä lisäksi, niin Jukka kysyi siitä musiikista vähän, että siitä musiikin lisäämisestä ja ettei se musiikki vie liikaa sitä niin kuin itse asiaa ja muuta, niin että niin kuin musiikkeja voi saada eri lähteistä. YouTubessa on esimerkiksi semmoisia musiikkeja, mitä saa vapaasti ilmaiseksi käyttää kaikenlaisessa käytössä, myöskin kaupallisessa käytössä. Sieltä saa musiikkia. No sitten on erilaisia musiikkipalveluita. On Envato Elementsistä saa vaikka niin kuin loputtomasti erilaisia musiikkiraitoja, minkä voit sitten editoida sinne taustaksi. Käydään niitä vaikka tarkemmin läpi taas siellä editointipuolella, mutta hyvä kun kysytte, että sitten yleensä sit musiikkilisensseistä joutuu maksamaan, mutta yleensä puhutaan jostain 20-40 dollarista per musiikkiklippi. Ja sitten siellä editointiohjelmassa säädetään sitä musiikin äänen tasoa silleen sopivasti. Että jos siinä on pelkkää videokuvaa ja musiikki, niin silloin se musiikki voi olla kovemmalla. Mutta sitten taas, jos on niinku, videokuvaa ja haastattelu ja halutaan vielä taustamusiikki sinne taustalle, niin silloin sen musiikin pitää olla sellaista, että se ei syö kokonaan sitä haastattelun ääntä. Tai silleen, niinku, että se täytyy olla aika neutraalia se taustamusiikki siellä, että saadaan äänestä selkeästi selvää. Ja siis musiikilla, mulla on tuossa jotain esimerkkejä, niin jotenkin itse kun kuvaa, niin mun mielestä sillä ja editoi, niin musiikilla on ehkä suurimpia merkityksiä siihen lopputulokseen, koska se musiikki itsessään vaikuttaa siihen tunteeseen, että minkä tyyppinen siitä videon lopputuloksesta tulee, niin sillä on niin kuin ihan valtava merkitys. Et jotenkin se antaa niin kuin sen viimeisen pensselivedon niin kuin siihen niin kuin videolle. Ja niin kuin siihenkin niin kuin menee oma aikansa, kun sä etit musiikkia tuhansien musiikkien joukosta. Mutta sanotaan, että just se, että se oli nyt aika vähän käyttää, kun YouTubella on se, jos sä kirjoitat YouTube-hakuun, että YouTube Music, niin siellä on mun mielestä semmoinen CC0-oikeudet tai muut, että sä saat niin kuin Google-haulla, kun et YouTube-musiikin kautta pystyy lataamaan niitä vapaasti erilaisia taustamusiikkiääniä ja niitä hyödyntää. Mulle tuli hei semmoinen kysymys tästä musiikista mieleen, että kun musiikillahan luodaan niin kuin tila, siis semmoista äänimaisemaa tavallaan siihen, mutta nyt kun tuota jääkiekkoakin on tuossa tullut katseltua, niin siinähän luodaan ei musiikilla, vaan että tavallaan ne kaukalon ryminät tai tämmöiset, ne kuuluu siihen selostuksen osaan, että sillä luodaan se semmoinen tunnelma, että jos olisi vain Vertarannan ääni, Niin silloin se ei ole sama asia, kun siitä niin kuin ikään kuin se pelinääni puuttuu, niin mitä sä tähän sanot, että miten saisi, no se varmaan tulee tuossa teknisessä, mutta pistä tänne ylössä, että millä sitten ikään kuin maataloustekemisestä saa sen, niin kuin, sen ikään kuin tilaäänen myöskin. Tämä voi tietysti olla
tuli mieleen niin kuin noissa kokouksissa, ja kun Ruoverilla pidettiin vaalipaneelia, niin siinä mun mielestä otettiin niin kuin tätä tila-ääntä, joo. Se kuvaaja otti huomioon. Musta se on, niin kuin, sillä luodaan se niin kuin tiettyä niin kuin tunnelmaa siihen klippiin niin sanotusti. Joo, ja sillä on tosi paljon merkitystä, että miten mä vaikka kuvauksissa teen, niin siis se on niin kuin, sä pystyt sen vaikka tekemään kännykällä silleen, että otat vaikka, se on ehkä helpoiten kännykällä toteutettavissa sillä tavalla, että sä pistät niin kuin, tiedätkö, videokuvauksen vaan päälle, sit sä menet sinne peltihalliin, oot ihan hiljaa, vaikka 60 sekuntia tai 120 sekuntia, ja siellä ne räystäs pääskyset, tiedätkö, laulaa ja kuuluu se ääni ja lentelee. Ja tietyllä tavalla sä otat siitä, sit, kun, aina kun sä laitat videokuvan päälle, niin se muodostaa sulle videoraidan, kuvaraidan ja ääniraidan, niin sit sä vaan imaset, leikkaat sieltä sen ääniraidan talteen ja laitat sen sinne videolle, että sä et käytä sitä kuvaraitaa ollenkaan. Niin sitä kautta sä saat niinku itse niitä niinku äänitehosteita tai ääniraitoja talteen ja hyötykäyttää. Että tota, se on se niinku yksinkertaisin vaihtoehto ja sitä niinku tekee. Tai se voi olla tämmöinen kukon laulu tai sitten se voi olla puimurin ääni. Ja tietyllä tavalla se on kaikista paras, että sä otat sen erikseen sen ääniraidan sieltä talteen, koska silloin sä pystyt sitä niinku muokkaamaan sopivan ääntä niin kuin sopivan korkuiseksi, että se taustaääni, mikä se vaikka räystäspääsky, se viserys on siellä taustalla, niin sä pystyt sitä silloin niin kuin erikseen sitä äänen tasoa säätää suuremmaksi tai pienemmäksi, että se olisi just sopiva siellä taustalla. Ja sit sä voit käyttää sitä muissa maatalouden klipeissä sit aina uudelleen ja uudelleen, jos haluaa, mutta ei aina kannata samaa käyttää. Mutta sitten onhan puhelimessa Sanelin sovellus, että jos sä menet Play-kauppaan ja otat sieltä ihan ilmaisen sovelluksen, jos kirjoittaa Sanelin tai Voice Recorder esimerkiksi, mikä itsellä on, niin sillä pystyt ääniraitoja nauhoittaa puhelimella. Tai sitten ammattilaiset käyttää ihan vaikka Zoom-merkkistä laitetta, millä pystyy sitten ottaa vielä vähän niin kuin laadukkaampaa ääntä, että se ottaa sen vähän tarkemmin ja siinä on eri raitoja ja eri suuntia, mistä se sitä ääntä ottaa. Niin sitten se tekee vaan niin kuin äänitiedostoja niistä. Ja niitä sitten käyttää siellä editointiohjelmassa. Jeps. Oliko jotain muita kysymyksiä? Tässä rupesi kysymykset ja muut menemään, me voitaisiin vaikka pitää tässä kohtaa ehkä se tauko, ja sitten seuraavassa osiossa mennään siihen itse tarinan kerrontaan ja suunnittelun merkitykseen, ja sitten käydään ihan läpi tällainen yksinkertainen, niin kuin, vähän niin kuin suunnitelma tuohon videon suunnittelemiseen, ja sitten mä kerron, että mitä hyötyä siitä suunnitelmasta on, jos sellaisen tekee, niin jos me näillä jatketaan sitten ruokatalon jälkeen. Okei, sopii. Eli puoli tuntia, eiks vaan? Joo, että jos 12.15 jatketaan vaikka sitten, niin jatkellaanko me jo? Jatketaan vaan. Joo, mulla näyttää kello jo 17 yli, että ollaan jo melkein aikataulusta myöhässä. Ei, kun menoksi sitten. Mä pistän täältä, olikohan mulla täällä jako päällä? Ei ollut. Tuolta noin. Nyt pitäisi näkyä varmaan kaikille. Näkyy kyllä. Joo. Joo, hyvä. Äsken näkyi hetkellisesti tosi hienosti pelkkä se esitettävä dia. Kun mä aloisin sen, näkyykö tälleen niin kuin sopivasti? Joo. Joo. Me tarvittiin jäädä vähän tähän, että viimeksi käytiin läpi just tätä, että lisäksi, voin laittaa vielä vähän piiloon, niin saadaan Nyt on hieno. Joo, että just tästä vähän tarinan kerronnasta, että miksi ne tarinat toimii, että niin kuin just siitä maataloudesta kun puhuttiin, tai että jos miettii sitä videon tarinaa, niin jotenkin maataloudesta on aika helppo keksiä niitä tarinoita, kun ne on tällaisia sukupolvisia, että aina on kerrottu tarinoita sukupolvelta toiselle, ja
ne jotenkin jää niin kuin ihmisten mieleen, ei ne tarvitse maatalouteen liittyä, mutta se voi liittyä vaikka johonkin vaan siellä maatilalla olevaan asiaan, että se voi olla vaikka joku koira esimerkiksi, että miten se on kasvanut ja siihen liittyvä tarina tai koiran kouluttaminen, että miten siitä on tullut vaikka hyvä lammaskoira tai muuten, niin ne on yleensä aika semmoisia mukavia aiheita, mitkä niin kuin ihmisiä kiinnostaa. No sitten jos niin kuin, tällainen juoni, vähän niin kuin joku semmoinen elementti tai teema, mitä siellä taustalla voi olla, niin se voi olla just puhtaus tai luonnollisuus, elämäntapa tai sitten voi olla joku käänne tai huumori, mikä vähän niin kuin, on vähän niin kuin se video vähän niin kuin se semmoinen niin kuin hauska idea, niin se voi olla pieni osa vaan sitä videoa, mihin se niin kuin video päättyy, tai sitten se voi olla elämäntapa, jos joku vaikka, mulla on tuossa vaikka, mä en tiedä seuraako kukaan vaikka tämmöistä Anniina Jalkanen, on tällainen videoblokkaaja, YouTubesta löytyy, on se tässä esityksessäkin, niin hänellä on vaikka tämmöinen elämäntapa, missä hän kertoo videolla siitä, että kuinka hän muutti kaupungista maalle. Ja se on aika suosittu. Ja se käytännössä tienaa käytännössä miehensä kanssa elantonsa sillä tavalla, että hän tekee niitä videoita YouTubeen ja on tarpeeksi hänellä sitten tilaajia ja saa tämmöisiä yhteistyörahoja ja muita. No sitten just se rohkeus on niinku tärkeetä, että niinku, jos ne hyvät videot poikkeaa massasta ja välttämättä sillä kuvan laadulla, että ei se kuvan laadulle ei ole välttämättä niin kuin merkitystä, että niin kuin, mun mielestä se juoni ja tarina on niin kuin kaikista tärkeintä. Ja sitten vaan täytyy hyväksyä se, niin kuin jossain vaiheessa tässä oli jo puhetta, että jotkut videot onnistuu paremmin kuin toiset, että, ja tekemällä oppii. Ja joskus joku voi mennä ihan mönkään, että jos varsinkin joku tämmöinen huumori ja sketsityyppinen juttu on yleensä aika tällainen riskinen juttu, mutta sitten taas niin kuin, mutta sitten jos oikeasti kaverit lähtee hyvin siihen niinku mukaan, niin sitten siitä voi olla tosi niinku paljon saada sitä näkyvyyttä. Että voi olla vaikka Justimus Filmsi, joka tekee, tai blogeissa on esimerkiksi tällainen nuorten keskuudessa, tekee käytännössä pelkkiä sketsejä, tai Yle Kioskilla on tällainen nuori porukka, joka tekee sitten, tässä on niinku kolme vaikka tällaisia, jotka tekee työksensä tällaisia huumoriaiheisia videoita, niin kannattaa niitä vaikka YouTubesta löytää ja tutustua tai seurata niitä, niin ne on ihan hauskoja. No sitten oli tämmöinen tunteiden herättämisvideo, mä oikeastaan käsikirjoitin, tuotin ja toteutin yhteistyössä tuon Melan kanssa, maatalouden eläkelaitoksen kanssa, niin tämmöisen 50-vuotisvideon, missä ajatuksena oli se, että haluttiin vähän niin kuin saada sieltä maaseudulta sellaisia tarinoita aikaiseksi, jossa jollain tavalla se tapaturma tai joku avioero tai joku muu esimerkiksi on jollain tavalla muuttanut sitä itse tuottajan elämää. Niin tässä on, voitte vaikka omalla ajalla, jos haluatte, niin katsoa tuon videon. Eli siellä on esimerkiksi yksi tällainen mies, jolla todettiin niin pahat allergiat, että hänen periaatteessa piti Kajaanissa lopettaa. Lääkäri sanoi, että nyt kannattaa se karjan kasvatus käytännössä lopettaa, ja hänellä ei oikein ollut oikeastaan mitään muuta tapaa, miten hän olisi voinut jatkaa elämäänsä. Ja tietenkin just tämmöinen surullinen aihe, mikä voi olla yksi tapa herättää mielenkiintoa, mutta sit taas niin kuin tässä tapauksessa hänelle saatiin semmoinen käytännössä hengitys, maski päähän, että periaatteessa pystyy jatkaakin sitä sen omaa intohimoa ja työtänsä. Lisäksi siinä on myöskin tarina tällaisesta sukupuolenvaihdoksen tekemisestä ja avioerotilanteesta, että mitä se voi sitten aiheuttaa. Ja ehkä se vapaa-ajan merkitys voi olla jollain tilalla korostuakin aika isoksi, jos sitä liikaa joutuu möngertämään sen maatila, ettei kannata niin kuin liikaa haalia itselleensä ja myöskin ottaa huomioon se oma vapaa-aika ja hyvinvointi, kuinka tärkeää se vaikka maataloudessa on, niin voitte sitä katsoa.
Mutta just se, että puhuttiin siitä videokestosta ja muusta, että sillä ei ole niin, niin suurta merkitystä sillä videon kestolla itsessään. Että tärkeintä on ehdottomasti se, niin kuin, miten se tarina, miten se video jaksaa kantaa. Jos te teette jonkun videon, niin näyttäkää se vaikka jollekin kaverille, laittakaa se WhatsAppilla. Että katsopas tämä, että mä tein tällaisen, onko tämä sun mielestä hyvä jollekin parhaalle kaverille tai sitten puolisolle tai lapsille tai muuta. Niin, varmasti saatte heti palautetta, jos ette hirveästi ole tehnyt aikaisemmin videoita, niin se on ihan hauskaa kyllä. Ja siihen suunnitteluun niin kannattaa käyttää aikaa. Että mikä se suunnittelun merkitys on, niin kun on olemassa hyvä suunnitelma, etukäteen mietitty, sä säästät aikaa itse siinä videon itse kuvaamisessa, sä säästät aikaa editoinnissa, saat parempia videoita yleensä aikaiseksi ja saat ne paljon nopeammin tehtyä ja saat myöskin paremmin näkyvyyttä niille videoille, kun sä siinä suunnittelussa mietit, että missä sä sen julkaiset. Siksi mä niin kuin korostan, että jos mä teen vaikka niin kuin videotuotantoprojekteja, niin mä en oikeastaan enää edes lähde sellaisiin projekteihin mukaan, jos mulle soitetaan, että varsinkin jos on joku tietty tapa tehdä niitä videoita, niin joku voi soittaa mulle, että hei, onko sulla vaikka ensi viikon maanantain aikaa, että meillä olisi tämmöinen haastatteluhomma, mikä pitäisi tehdä, niin tuutko kuvaamaan? Sitten mä sanoin, että joo, voin mä tulla, että laitan niin kuin käsikirjoitus siitä mulle ensin tulemaan, että onko sulla kysymykset valmiina, että mitä kysytään ja minkälainen se video on tarkoitus tulla tekemään, niin jos en mä saa sitä, niin mä viittin mennä edes kuvaamaan, koska se on hyvin nopeasti sellainen projekti, että mä tiedostan sen, että mulla menee ihan tuhottomasti aikaa sen raaka materiaali niin kuin läpikäymisessä. Ja siksi mulla on tässä nyt yksi esimerkki tämmöisestä aika paljon, mitä niin kuin yleisesti toteutetaan. Mä laitan sen vähän suurimmaksi. Se varmaan näkyy teille vähän suuremman tätä vielä. Eli mulla on tässä tällainen veljesten kurkut. Mä tein 2018 tehty tällainen. Eli tää on ihan oikea palaveri, minkä mä heidän kanssaan kävin läpi. Ja heillä oli tällainen ajatus, että nämä veljekset, jotka itse asiassa näkyy tässä kuvassa, Juho ja Kalle Vainio, niin he on tämmöisiä Perniössä avomaankurkkuviljelijöitä. Eli ne maatalouden ohella viljelee avomaankurkkuja ja sitten he investoivat tämmöiseen tehtaaseen, missä ne maitohappokäymisellä tekee tämmöisiä fermentoituja suolakurkkuja, missä on valkosipulia ja tilliä mukana, jotka on kotimaisia. Ja se oli niin kuin heidän tavoitteensa markkinoida niin kuin tätä heidän jalostettua tuotetta. Sitten mietittiin just se, että mitä ne teemat voisivat olla. Se just se avomaankurkun viljely ja se kasvukauden kuvaaminen ja sitten se tarina pientuottajasta ja perheyrityksestä, jotenkin sitä saada. No sitten me päätettiin sitä, että niin kuin helpoin tapa, koska nämä tuntui, tämä Juho ja Kalle, että ne on vähän sellaisia, just vähän niin kuin moni vähän niin kuin jännittää ja pelottaa, että ei ollut videoiden kanssa oikeastaan tekemisissä aikaisemmin, niin jännitti just se, että miten se esiintyminen, että niin kuin miten he osaa sanoa ne asiat. No sitten mä sanoin, että no, mitä jos me kirjoitetaan vaan teksti, minkä he niin kuin lukee vaikka paperilta. No sitten me päätettiin, että tehdään tarkka käsikirjoitus etukäteen, mikä tarkoittaa siis tällä tarkalla käsikirjoituksella, että tehdään se teksti valmiiksi, minkä ne lukee siitä paperilta. Mitä ne sen tekstin vielä isommaksi, että ei saa selvää täältä ruudun? Ai ei saa. Otetaan vielä vaan. Riittääkö jo? Saako vieläkin vähemmän? Saa. Niin paljon kuin vaan haluat. Joo, nyt alkaa näkymään. Kiitos. Joo. Niin, tehdään tarkka käsikirjoitus etukäteen, että mitä se puhuu siinä videolla, eli se kertojateksti. Ja sitten me mietittiin, että sillekin voi tehdä, että osana otetaan sanelimella tai sitten vaikka kännykän mikillä tai muulla ja osa kameralle. Me päädyttiin sitten siihen, että kaikki tehdään suoraan paperista luetaan. Ja sitten heidän vaimonsa Katri auttaa siinä käsikirjoituksen tekemisessä. No sitten me mietittiin, että kun me halutaan se avomaan kurkkujen viljely ja kasvukausi siinä videolla, niin sitten me mietittiin niin kuin kolme ajankohtaa. Eli että mitä siihen avomaan kurkkujen viljelyyn sisältyy. Siihen kuuluu siemenien kylvö kylvöastioihin ja sitten siihen on se
se on niin kuin yksi kuvauspäivä, vähän missä ne itse kurkuntaimet on niissä paakuissa. No sitten toisena päivänä on, mietitään se aika, että toukokuun puolesta välistä toukokuun loppuun istutetaan ne avomaankurkkutaimet maahan. Se on niin kuin toinen kuvauspäivä. Ja kolmas kuvauspäivä on se kurkkujen poiminta ja tuominen tilalle ja lajittelu, peseminen, maustaminen ja sitten vähän niin kuin, että kurkut valmiina myyntiastioissa. Ja sitten meillä oli vaan mielessä, että voisiko sen loppukuvan ottaa jossain Prismassa tai Sittarissa, millä vähän niin kuin ajatuksena se, että siellä ne asiakkaat sitten tavoitetaan. Ja sitten oli kaikkia ajatuksia, sitten vaan niin kuin heitellään, että voisiko niistä olla jotain timelapse-kuvaa, missä ne kurkkupellot kasvaa nopeasti tai jotain muuta. Ja sitten mä kysyn, että mitä niin kerro vaan, oliko jollain asiaa. Kerro, mikä on timelapse. Joo, timelapse tarkoittaa siis tällaista niin kuin, kauhean blackoutti tulee, että onko se nyt nopeutus vai hidastuskuvaa. Eli se on käytännössä nopeutuskuvaa. Onko se hidastuskuvaa? Kauhean blackoutti. Nopeutus. Joo, nopeutuskuvaa. Eli käytännössä GoProlla, on tässä nyt kun mä hävitin tuon sivun, niin tuolta. Eli ootas nyt tuon määrä tuolta. Niin, timelapse-kuva on sellainen, että kaikista helpoin sä pystyt nopeutuskuvaa tekemään puhelimella. Ja sitten myös helppo tapa, miten on, että jos teillä on vaikka teidän lapsilla tai muilla on vaikka GoPro-kamera, niin niissä on ihan valmiiksi tämmöisiä timelapse-asetuksia. Eli tarkoittaa sitä, että sä laitat kameran vaikka maahan ja sitten sä ohjelmoit sinne, että montako kuvaa, niin kuin valokuvaa se ottaa esimerkiksi, vaikka ottaako se vaikka yhden valokuvan joka 10 sekunti, vai ottaako se yhden valokuvan joka 60 sekunti, vai ottaako se yhden valokuvan vaikka joka tunti. Ja sitten jos se ottaa, nyt kuvitellaan, että se ottaa vaikka yhden valokuvan tunnissa, niin sitten se ottaa 24 kuvaa vuorokaudessa. Ja sitten jos ajatellaan, että se on kuukauden siellä, niin sitten se ottaa 24 tuntia, eli 24 kuvaa, ja se kertaa 30 päivää, niin se tulee 720 kuvaa. Ja sitten kun nämä 720 kuvaa yhdistetään, ja sitten kun ne kuvat vaihtuu nopeasti, niin sitten siitä tulee video aikaiseksi, kun ne kuvat yhdistetään. Ja GoPro esimerkiksi tekee nämä kaikki automaattisesti, että sun ei tarvitse muuta kuin välittää siitä, että valitset vain, että kuinka monta kuvaa se ottaa tietyn ajan aikana. Ja sitten kun se päättyy, laitat rekin pois päältä, eli tallennuksen, niin sitten se pakkaa ja lataa sen valmiiksi videoksi, ja sitten sä näet sen. Niin, tämä on timelapse-kuvaus. Käydään näitä läpi taas siellä videokoulutusjutussa. Sama sitten voi tehdä hidastuskuvaa ja muuta, niin voidaan niitä käydä läpi. Vähän niin kuin näitä perusjuttuja, mitä kuvauksessa on hyvä tietää. Mä sitten taas yritän olla vähän silleen, ettei tee asioista liian monimutkaista, mutta yritän selittää tälleen maalaisjärjelle. Sitten tässä käsikirjoituksessa mä kysyin just, että mitä on niitä tuottajan omia fiiliksiä videosta. Sadonkorjuu, noukinta, mitä ne haluaa, hieno keli aamusta aikaisin, että jos saisi aamukasteesta. Sitten se vaan tarkoittaa, että hitto noustaan viideltä, pitää olla siellä pellon nokassa kuvaamassa, että saadaan se raikkaus ja tilamiljöitä, perhettä ja haastattelu Juho ja Kalle, ja sitten ne halusivat tätä timelapse-kuvaa. Ja no sitten jakelukanava vaan yksinkertaisesti, että Facebookia verkkosivuille. Ja no sitten me kirjoitettiin se teksti. Pikkusen otan taaksepäin, toivottavasti se näkee. Eli me kirjoitettiin tämä käsikirjoitus, vähän niin kuin kertojan teksti, minkä sitten tämä puhuja Juho Vainio, se tilanpitäjä, puhuu lävitse. Se vaan puhuu vaan tälleen siihen, se vaan äänitetään, että tervetuloa Vainion perhetilallamme Perniöön. Ja sitten se luki vaan, niin kuin tässä on se koko teksti, se kertojan osio, mikä siellä taustalla tulee. Katsotaan tämä video, katsotaan lopuksi sitten yhdessä. Ja sitten mä tein tämmöisen videokuvaussuunnitelman. Tämä on tosi yksinkertainen, tätä voitte muut hyödyntää, jos haluatte. Eli tässä tämä voi olla kertojan ääni, tai tähän voi laittaa myöskin vaikka, että haastattelukysymykset. Että ei kaiken tarvitse olla niin kuin valmiiksi tekstistä lukee paperit, koska silloin aika usein siinä on vähän se vaarana mun mielestä, että jos paperista luetaan joku teksti,
niin se voi kuulostaa vähän semmoiselta oikoluennalta, tai sitten ei ehkä välity se tunne ihan samalla tavalla, mutta siksi sitä kannattaa vähän yrittää haastaa, että lukee sen useampaan kertaan sen tekstin vähän eri tavalla selkeästi. Mutta sitten nämä voi olla myös haastattelukysymyksiä, että sä vastaat itsellesi vaikka kameran eteen, vaikka kysymyksiin, että miten vaikka avomaan kurkkuja viljellään. Ja sitten sä aloitat silleen, että avomaan kurkkuja viljellään täällä meillä Vainion perhetilalla vaikka 5 hehtaaria ja mitä niistä tehdään, tätä ja tätä. Niin tähän voi laittaa vaikka kysymykset tälle sarakkeelle. Sitten mietitään kuvituskuvaa, että mitä kuvituskuvaa halutaan ottaa ja sitten muita huomioita. No sitten tässä on, että tervetuloa Vainion perhetilallamme Perniöön. Meillä Vainion perhetilalla isämme aloitti Saariston Liepeillä avomaan kurkkujen viljelyn vuonna 1986. Ja sitten mä oon tässä laittanut tähän kuvituskuva kautta videokuvasuunnitelmaa, että kuvaa saaristosta, järvimaisemasta Perniössä, eli vähän niin kuin sellaisia heittoja vaan, että mitä siinä videolla voisi olla, mikä voisi sopia tähän tekstiin. Että kokeilee kädellään vaikka sitä maata tai kuvaa taimien istutuksesta tai vanha valokuva isästä tai veljeksistä tai timelapse avomaankurkkujen taimien kasvatuksesta. Ja sitten puhutaan, että me veljekset halusimme yhteistyössä jatkaa isämme uutteraa työtä ja saada elantomme maanviljelyn kautta, että kuinka syvässä siinä maaseudussa niin kuin ollaan ja kuvaa niistä veljeksistä, jotka kävelee yhdessä siellä pellon reunalla ja valmistelee koneita tai tekee viljelysuunnitelmia tai muuta ja sitten mennään siihen pakkaukseen ja muuhun. Mutta tätä rataa te voitte vaikka lukea tämän loppuun, mutta tämä ei ole mikään hirveän pitkä tämä käsikirjoitus itsessään. Eli tämä oli niin kuin se koko suunnitelma. No niin, sitten me lähdetään kuvaamaan. Eli äänitetään ääniraita, otetaan kuvituskuvat suunnitelman mukaan. Ja aina kannattaa niin kuin muistaa, että sitä saa aina olla niin kuin soveltaa siinä kuvaustilanteessa, kun eihän mäkään esimerkiksi etukäteen ollut käynyt täällä tilalla suunnittelemassa tätä. Mä oon vaan kuvitellut ja kysynyt, että mitä kaikkea siellä tilalla tapahtuu. Niin sitten mä oon alle listannut niitä ja ottanut kuvituskuvia. Ja sitten mun on helppo editoida sitten tämän suunnitelman vaan mukaisesti tämä koko homma. Ja periaatteessa mä saan tämän videon pituuden suoraan tästä kertojan, että mä puhun itselleni ääneen, puhun, että kauanko mulla kestää, otin sekuntikellolla, että kauanko mulla kestää puhua tämä vasemmanpuoleinen teksti läpi. Se oli 1:42. No niin, no sitten mulla on täällä itse se video pitäisi näkyä. Tästä. Toivottavasti ei töki, se usein tahtoo olla vähän silleen. Että tässä nyt nähdään, tämä on suoraan YouTubesta. Tämä oli noin 1:40, mikä tämä video on. Ja mä mietin sitä, että jos mä vähän kavennan tätä, niin laitan tämän tähän sivuun, niin te voitte vaikka ihan seurata, että video kyllä menee aika lailla käsikirjoituksen mukaan. Eli tuossa on kertojan teksti. Äänet ei tule tänne, mutta ei se paljon haittaa, kun se on toi. Niin. Teksti näkyy tuossa, että äänet ei kuulu tänne. Niin on, mutta tässä on pieni musiikki, mutta voitte vaikka käydä kuuntelemassa jossain vaiheessa. Mä voin laittaa tämän linkinkin sinne.
mutta tollainen pätkä käytännössä. Sitten jotain aina pieniä muutoksia tulee tänne kertojan tekstiin, että sitten kun sitä itsessään tehdään, niin voi laittaa vaikka tuon linkin vaikka tuonne viestikenttään, jos joku haluaa sen vielä vaikka katsoa ihan omalla koneellansa. Mä laitan tänne, että veljesten kurkut. Jees. Mutta tämä niin kuin yksinkertaisuudessaan, että miten se käsikirjoitus tässä tapauksessa oli niin kuin tehty, niin ja miten se itse tai se itse videokuvaus on tehty. Sitten siellä paikan päällä voit ottaa just niitä videoklippejä, satat vaan peräkkäin ja sitten editoit ne putkeen. No sitten mulla on täällä erilaisia muita videotuotannon esimerkkejä. Te voitte vaikka mun mielestä ehkä tutustua näihin sitten vaikka itseksenne, vaikka tämän, kun te varmaan saatte tämän esityksen sitten jälkijunassa. Meinaan, jos äänetkään ei tahdo oikein kunnolla kuulua sinne päähän, niin varmaan fiksumpaa, että jokainen voi vaikka näitä katsoa. Tässä on vaan yksi tämmöinen Bankchairin majakka, mikä on pohjoismainen korkein majakka, niin tämmöinen mun oma tämmöinen fiilispohjainen video, mihin niin kuin tietyllä tavalla näkee se, että kuinka musiikilla on niin kuin iso merkitys siihen, vaikka videoon itsessään. Ja sitten no sit tässä on tämmöinen nopeutusvideo, missä just on nyt esimerkiksi GoProlla ihan oikeastaan minkä tahansa GoProon, tämä on jo aika vanha, ei vanha tai kauan aikaa sitten tehty video, niin tässä on niin kuin nopeutusvideo vaikka hevosmaneesin pystytyksestä. Niin, yksi tällainen esimerkki, voitte katsoa sitä, mutta oikeastaan ihan jokainen teistä osaisi tällaisenkin sanotaan tehdä sen jälkeen, kun ollaan vähän sitä editointia katsottu, niin nämä on aika yksinkertaisia kumminkin nämä nopeutusvideoiden tekemiset, ainakin GoProlla. No sitten täällä on tämmöinen esittelyvideoesimerkki vähän tällaisesta Grannin tilasta Nurmijärvellä, jossa puhutaan tällaisesta Anne Lukana lähiruokayrittäjästä, missä hän kertoo vähän niin kuin hänen, miten heillä itse se kauran tuotanto menee ja ihan niin kuin pala palalta käydään läpi, että miksi se heidän, minkälainen se matka sillä heidän kaurahiutaleellaan on. Ja sitten tässä on muita just näitä videotuotannon esimerkkejä, että sitten on näitä tupevideoita, puhuin tästä Anniina Jalkasesta ja kaupungista maallemuuttaja oleva perhe ja he tubettaa. Ja siis mä niin kuin suosittelen sitä, että kannattaa niin kuin etsiä itseänsä, että jos sä mietit vaikka sitä, että minkälaisen videon mä voisin tehdä, niin suosittelen niin kuin sitä, että ettikää netistä vähän samantyyppisiä videoita, niin sieltä saa hirveästi ideoita. Ja siis varsinkin tämä homma niin kuin räjähtää käsiin, että jos mietitään tätä maataloutta tai maaseutua, niin jos mennään heti naapurimaihin, vaikka Ruotsiin tai Norjaan, Tanskaan tai Yhdysvaltoihin, niin tai Australia, Uus-Seelanti, niin siis siellä on ihan hirveän mielenkiintoisia hyviä niin kuin tubettajia, jotka vaikka tässä Ruotsissakin on tämmöinen Swedish Homestead oleva tällainen mies, joka tekee niin kuin erilaisia videoita vaan hänen elämästään maaseudulla ja vaikka voi pohtia sitä, että minkälaisen tämmöisen sahan hän voisi ostaa omalle tilallensa, että se saisi sahatavaraa. Niin sillä on ihan hirveästi tilaajia ja katsojia. Ja hän tekee niin kuin englanniksi näitä asioita. Onko teillä jotain kysyttävää tässä välissä? On niin hiljasta, niin pitää välillä katsoa, että mulla on mikki päällä. Ruokatunnin jälkeinen raukea olo kaikilla. Ja sitten tässä on vähän niin kuin esimerkkejä niistä sisältöideoista, että se voi olla just, että esittelee oman koneensa, että mistä voi niin kuin lähteä vaan liikkeelle tai esitellä joku oman eläimensä tai mikä voisi olla sun mielestä aitoa elämää siellä maaseudulla tai maaseutuyrittäjänä. Tuoda sitä osaamista, omaa osaamista esille, että ketä tilalla työskentelee ja mitä ne siellä tekee. Ja sitten kaikki tämmöiset, että miten joku toimii videot, niin ne kiinnostaa. Ja just miettii sitä näkökulmaa, haluatko sä tehdä
yleisesti sille sun omalle maatalousyhteisölle niitä videoita, että millä tavalla meillä vaikka eläinten aitaus esimerkiksi tehdään, tai miten niin kuin viljelykierto meidän tilalla on järjestetty, tai miten sä teet sun omat metsänhoitotyösi esimerkiksi, että, ja miten sitä metsää niin kuin istutetaan. Nykyään esimerkiksi kaikki metsän omistajat on aika iäkkäitä, ja koko aika sitten taas näiltä iäkkäimmiltä metsänomistajilta siirtyy metsä sitten perintönä esimerkiksi näille nuorille. Ja nämä nuoret sitten taas asuu kaupungeissa. Ja heillä ei välttämättä oikeastaan, monilla voi olla se tilanne, että ei oikeastaan minkäänlaista, ei välttämättä edes nähnyt välttämättä metsänsä tai käynyt omassa metsässänsä muuten kuin ollut sen oman isoisänsä kyydissä autossa. Ja isoisä on sanonut, että tässä mä oon tehnyt jotain harsimista tai taimikot istunut ja istuttanut ja kato kuinka isossa kunnossa se nyt on. Mutta sitten just se, että kun metsänomistajat asuu enemmän kaupungeissa, niin heitä voi yhtäkkiä rupeakin kiinnostaa, että miten se taimen istutus tehdään tai miten vaikka metsähoidollisia töitä tehdään tai muuta, niin se äkkiä se väylä voi ollakin joku YouTube, mistä se yhtäkkiä saakin sen innokkuuden, että hei, että mä voisinkin olla kiinnostunut näistä mun omista metsistä, että mitä niin pitäisi vaikka käydä katsomassa siellä. Joo, tuolta metsähoitopuolelta on kyllä todella paljon noita videoita, että meillä ainakin katsotaan niitä, mun mies katsoo joka ilta niitä metsähoitoja. Ja ne on todella hyviä ja siellä on sellaisia niin kuin jostain tuolta Pohjois-Karjalastakin niin oikein, ja Savosta niin kuin murteella puhutaan niissä videoissa ja sitten joo, näytetään ihan konkreettisesti, niin ne on tosi mielenkiintoisia. Joo. Kuka äsken puhujana oli? Vuokko puhuu täällä. No niin, Vuokko. Joo, aina kiinnostaa vähän, että kuka juttelee ja muuta. Niin. Joo, se on just näin, että yhtäkkiä se huomaa sitten sieltä, että joo, että joku on hirveän kiinnostunut just metsävideoista. Ja just se murrekki, kun puhut, niin yksi Tuomaisen Harri tuolta Pohjois-Karjalasta, niin hän on hirveän hauska tämmöinen maidontuottaja. Niin, hänellä on niin semmoinen vääntävä Savon murre ja jotenkin se on niin hauskaa sitten taas ihmisistä jopa kuunnella sitä, että siinä tulee se aitous jotenkin niin kuin esille, että uskaltaa olla just sellainen kuin on, että joku saattaa sitä vähän niin kuin jännittääkin, että ja jotenkin siitä tulee se just se fiilis ja tunne niin kuin esille. No sitten sisältöideoita voi olla just viikon kysymys tai osallistava tai se voi olla joku arvonta tai kisailu joku juttu tai joku muu, että sitten voi olla joku juhlapäivään liittyvä asia tai eläinten hyvinvointi tai kotimaisen ruoan tärkeys. Mulla tuli tämmöinen esimerkki vaan niin kuin mieleen, että joku asia voi vaikka niin kuin johtaa johonkin paljon suurempaan niin kuin ilmiöön esimerkiksi. Että Yhdysvalloissakin oli yksi tällainen mies, joka oli esimerkiksi kiinnostunut seikkailukirjoista hirveästi, ja hän oli 70-vuotias. Ja hän on, niin kuin, tästä on parikymmentä vuotta aikaa, tämä on tämmöinen tarina. Ja hän oli toisessa maailmansodassa taistelulentäjänä, ja sitten oli kiinnostunut näistä seikkailukirjoista, Ja hän oli menestynyt sitten antiikkikauppiaana ja hänellä oli aika iso omaisuus ja hän halusi sitten näiden seikkailukirjojen takia piilottaa aarteen Yellowstoneen, ja missä hän laittoi aika merkittävän omaisuuden osuudestaan sinne aarteeseen ja sitten kirjoitti oman kirjan ja julkaisi sen ja sen jälkeen 10,000 tai 100,000 ihmiset yritti löytää sitä Yellowstoneista ja no sitten tämä meni siihen, että poliisit rupesi soittaa sille, kun sieltä Yellowstonein erämaahan oli kuollut jo 5 ihmistä, kun ne yritti löytää sitä aaretta sieltä. Ja sitten loppujen lopuksi, kun tämä mies täytti 80, niin 32-vuotias mies löysi sen aarteen ja niin poispäin. Mutta joku tällainen niin kuin kisailuasiakin, niin se voi olla joku tällainen, niin kuin, jos joku on oikeasti ihan tosissaan, niin siitä voi tulla joku ilmiö, mitä ei niin kuin ehkä osaa edes niin kuin ajatellakaan. Tämä juttu löytyy, tämä koko tarina, minkä mä äsken kerroin, niin on Yle Kioskissa tämmöinen tiede-trippi-podcasti, niin jos haluaa kuunnella sen, niin
se on aika hyvä podcasti, ihan vaan tälleen by the way, jos on ihan haluaa vaan kuunnella tai ohjelmaa, niin se raikastaa omaa mieltä, tämmöinen sivujuonne vai? No sitten mulla on tämmöinen suunnitelmallista markkinointia 2021, mä otan täältä vähän toisenlaisen, ootas nyt kun mä sen löydän. Mä voin nääkin vaikka jakaa teille sitten ihan tiedostoina. Tämä näkyy vähän parempi laatuisena. Tätä käytetään jonkun verran, niin kuin, jos mietitään sen oman suunnitelman, markkinointisuunnitelman tekemistä vaikka tilalla, niin tämä on aika yksinkertainen malli, mitä mun mielestä kannattaa niin kuin käyttää. Täällä on tämmöinen, että tavoite voi olla, että mitä haluan vaikka sillä markkinoinnilla saavuttaa, että onko se liikevaihtoa vai liiketulosta tai tunnettavuutta, asiakkaiden määrää. Miettii ensin sen tavoitteen, mitä me vähän tuossa videokäsikirjoituksessakin mietitään. Tämä on vähän niin kuin tällaisen sosiaalisen median markkinointisuunnitelman tekemiseen. Tässä oli joku henkilö, joka oli vähän kiinnostunut siitä suunnitelmallisuudesta, että miten tällaista lähdetään niin kuin suunnittelemaan ja tekemään. Niin tässä on yksi pohja sille. Ja sitten, että mitä markkinoin ja kenelle, niin sitten mietitään niitä kanavia. Tämä on aika laaja, mutta sitten on yhdelle sivulle kasattu nämä kaikki asiat. Missä kanavissa haluan olla. Sitten voit tehdä sen strategian, että sulla on se kanava, mihin sä teet, ja tavoite, että mitä haluan saavuttaa, ja sitten millä toimenpiteillä, että ne voi olla just ne videot, millä pääsen niihin tavoitteisiin, ja sitten mitä mä haluan laittaa rahaa kiinni. Jos on joku yritys, niin saattaa olla, että haluaa laittaa vaikka sitä markkinointirahaa niihin päivityksiin kiinni, vai onko se sitten, että sä haluat ulkoistaa vaikka se koko videotuotannon jollekin toiselle, jos sulle ei tunnu olevan aikaa, vai löytyisikö sulta vaikka sitten joku sun perhepiiristä joku nuorempi lapsi, joka voisi olla vaikka innostunut kuvaamaan sua tai tekee videoita. Että niitä saattaa ihan yhtäkkiä ihmetelläkin, kun ne nykyajan nuoret, jotka on niitä 10-vuotiaita tai 15, niin ne kuluttaa ihan hirveästi aikaa tietokoneella. Ne pelaa jotain pelejä tai katsoo YouTubea tai seuraa jotain tubettajaa tai muuta. Että sitten se on niin kuin oma juttuunsa kanssa. Ja sitten voi olla niitä mittareita, että millä tavalla sä seuraat sit niitä sun päivityksiä. Sitten sä voit tehdä ihan aikataulutuksen. Mä itse siis käytän esimerkiksi tämmöistä maatalouskalenteria, että mä merkkaan itselleni omat työni. Mun on pakko suunnitella mun maataloustyöt. Mä kerkeen jotenkuten tekemään kaikki työt tämän oman videotuotantojuttuni kanssa. Niin mitä töitä sulla on tammi, helmi, maalis, huhti, touko, kesä, heinä, elo, syys, loka, marras, joulu? Ja sehän on hirveän selkeä tämmöisessä maaseudussa tai maataloudessa, koska on aina tiettyjä sesonkeja, että puu, metsähommia tehdään ehkä tammi- ja huhtikuun välissä. Huhtikuussa ruvetaan koneita laittaa ja maaliskuussakin, ja sitten alkaa toukokiireet huhti- ja kesäkuun välissä, ja sitten heinäkuussa on yleensä niin kuin ehkä semmoista helpompaa aikaa, vähän rennompaa, mutta sitten alkaakin taas elonkorjuu ja elontyöt, ja syksyllä voi olla syyskylvöjä tai jotenkin sadon liittyviä asioita, tai tosiaan tässä keväällä voi olla jotain lehmien vaikka poikimisia tai lampaiden karitsointia ja niin poispäin. Että tähän voi niin kuin suunnitella vähän niitä omia tuotoksiansa. Ja sitten, jos sulla on ihan jalostettuja tuotteita, niin ketä ne sun tärkeimmät asiakkaat on, että vaikka nuoret on ehkä kiinnostunut ilmastonmuutokseen tai lähiruuasta. Toki kaikki on kiinnostunut. Varmaan moni on haluaa ostaa paikallista ja lähiruokaa, mutta ne voi olla vaikka ne mökkiläiset, jotka nyt on tullut sinne Keski-Suomeen täältä pääkaupunkiseudulta mökille, niin yhtäkkiä sielläkin kunnissa varmaan asukasluku kasvaa aika paljon kesäisin, kun kaikki tulee kesälomillensa sinne, niin se voi olla esimerkiksi ne. Ja just se, että mitä sä ratkaiset ja mitä tuotteita lähden markkinoimaan ja millaisena haluan näkyä ulospäin. No sitten siitä, kun jatketaan vielä eteenpäin, niin täällä on tämmöinen somekalenteri myöskin. Täältä voi saada niin kuin ideoita. Niin, tässä on niin kuin hirmu iso määrä, että minkälaisia niin kuin videoitakin se voi olla. Niin, tässä on niin kuin ideoita ja niitä vähän niin kuin tarinan kerrontaan tai juoniin, että se voi olla joku tämmöinen esittelyvideo.
tai sitten se voi olla hauska esimerkki jostain, tai joku tarjous, tai pistää joku hyvän kiertämään vai? Tai niin kuin, teenkö minä vaikka jonkun seuraavan videon, niin että onko se A vai B vaihtoehto. Että jokuhan kysyy yleensä, jos on niin kuin, vaikka tubettajat niin paljon seuraajia, niin ne ottaa ne, niin kuin ne mukaan niin kuin ne katsojat, että niin kuin, laita mulle tuonne kommenttikenttään, että mistä sä haluaisit nähdä videon esimerkiksi. Tai sitten on joku sesonki meneillään, tai joku vapaa-aikaan liittyvä juttu, niin tässä on tämmöinen somekalenteri, mistä voitte vaikka yrittää vähän niin kuin, etsiä niitä ideoita itsellensä siihen videoiden tekemiseen. Mä laitan näin vaikka Päiville myös ihan tälleen PDF-tiedostona, niin ne on hyvä laatu. Otetaan se tuolta toi. Ja tänne voi sitten, mulla on tämmöinen pohja myöskin, että mihin voi itsellensä kirjata niitä ideoita sitten. No sitten tässä on vähän lisää vielä esimerkkejä tiloista somessa. Voi olla just tämä Ratia Ranch on tässä Porvoossa silloin Ylämaankarjaa, niin hän on, tämä nyt ei ehkä liity niin kuin videoihin, mutta ajatuksena vaan se, että hän valokuvaa koko aika hänen omia Ylämaankarja eläimiänsä niin kuin päivittäin ja jakaa vaan kuvia niistä Instagramissa. Ja se on niin kuin hänen se rutiininsa ja hänellä on ihan valtavasti Instagramissa seuraajia. No sitten on tämmöinen, tämä on varmaan myös kiinnostaa, tämmöinen Maalaisjärki YouTube-kanava. Se on Keisalan tilasta tämmöinen maidontuottaja tyttö, joka se sai tämmöisen vuoden opetus YouTube-kanava-palkinnon ja hänellä sitten tässä on niin kuin hänen YouTube-kanavansa ja sitten hän on tehnyt paljon niin kuin ihan vaan videoita elämästä, että hän esittelee oman tilansa koneita, ihan kertoo siitä kännykkökameralle tai sitten voi olla, että miten aitaus just nimenomaan tehdään ja miten vasikat liikkuu ja muuta, että voitte tutustua sinne sitten näihin esimerkkitapauksiin, että ei ne välttämättä, ne on vaan niitä aiheita, mutta just näissä videoissakin, niin sä voit käyttää ihan älyttömästi aikaa niiden tekemiseen, tai sitten se voi olla ihan semmoisia pieniä asioita. Ollikkala Olkipossu on tässä Vihdissä Uudellamaalla tämmöinen sianlihatuotantoyritys, joka Reko-piirien kautta myy kaikki sianlihansa sitten. Ja hänellä on semmoinen verkkokauppa olemassa sitten. Sitten mä puhuin jo näistä tiloista somessa, että voitte vaikka käydä vähän katsoa. Puhuinkin jo näistä Swedish Homestaylista, Annina Jalkasesta ja Muveksi on tuolla, olikohan se Kyrössä, on tämmöinen nuori viljelijä, joka kanssa tekee niin kuin aika vapaamuotoisesti videoita omasta niin kuin maataloudestaan, niin sieltä voi katsoa. Voimme vilauttaa vähän tätä Muveksia myöskin. Niin, hänellä on kaikki, kun hän on sen verran nuori, niin silloin voi olla vaikka niin kuin pelivideoita Farming Simulatorista, ja sitten sitä on katsottu 123 000 kertaa, se ehkä näy sinne, mutta sitä niin kuin ihmettelee, että yli 100 000 katselukertaa jollain videolla, niin ketä voi sellainenkin kiinnostaa, että se voisi yhtäkkiä yllättää, tai miten niin kuin kylvökoneen täyttö esimerkiksi tehdään, niin kaikenlaiset aiheet voi olla niitä aiheita. Tässä on niitä vähän fiiliksiä Ratia Rätsiltä, kun se ottaa valokuvia ja Ollikkalan juttuja. Sillä on videoita ollut siellä, että miten ne leikkii vaikka papereiden kanssa tai nyt niillä on joku remontointijuttu, mitä ne meinaa tekee tuolla kotonansa ja niin poispäin. Tai miten jotain ruokareseptejä esimerkiksi. Joku ruokavideo, että miten minä valmistan vaikka kyljystä esimerkiksi. Sitten tässä on jotain Muveksi jotain juttuja, että se voi olla ihan sellaista, että minkälaisia, että meillä on Anna Högborsin joku uuni, niin miten sillä lämmitetään taloa tai miten polttopuista saadaan hyötyä. Ja, tai jostain reissuista tai matkoista tai jos sulla on joku toinen elinkeino,
vähän niin kuin se maatalouden yhteydessä ja kertoa siitä esimerkiksi, että kuinka niin kuin, että on aika raskasta nykyään, kun maatalouden kannattavuus on esimerkiksi aika heikkoa, niin iso osa maatilan pitäjistä, niin niillä on se toinen työ ja sen maatalouden lisäksi ja sitten saattaa olla sitä perhettä ja muuta, niin miten sitä niin kuin oikeasti maatilalliset oikein jaksaa. Sekin on aika hyvä aihe käsitellä kyllä. Mä meinasin jo tässä vaiheessa puhua vähän siitä seuraavasta koulutuspäivästä ja sen sopimisesta ja ohjeistuksesta. Ja mulla on oikeastaan tuossa vähän niin kuin asia on mennä jo vähän edellä niin kuin lähinnä tähän mobiilikuvaukseen ja editointiinkin. Vähän niin kuin tämmöistä alustavaa ajatusta siihen seuraavalle koulutuspäivälle. Niin jos me käydään vähän tätä nyt jo tässä vaiheessa läpi, kun varmaan porukka on vielä kaikki kasassa, niin mä jatkan vielä tämän jälkeen esitystä. Kuulostaa hyvältä. Joo, eli kaksi eka päivä on maanantai. Jos silloin sataa vettä, niin siirretään 2/3. Me ollaan markkinoitu, että 2. päivä olisi se, mutta me jouduttiin siirtämään se, ottamaan se 2. pois, että miten nyt teille paikalla oli, jolle sopii se maanantai 21.6. Jos se sopii kaikille, niin me tinautetaan se kiinni ja sateen sattuessa siirretään se keskiviikolle 23.6. Joo. Ei vielä ainakaan vastalauseita tai sitten joku katsoo kalenteriansa. Miltä kuulostaa? Onko jos hiljaisuus pysyy, niin me tehdään näin. 2 eka, sateen sattua se 2/3. No sitten jos sataa koko viikon vettä, mikä on mahdollista, koska se on juhannusviikko, niin sitten sit me mietitään uudelleen. Anteeksi, voisin kysyä, että missä se fyysinen paikka olikaan tarkoitus olla? No se on se seuraava asia, mistä sitten puhutaan. Jos emme saada sitä nyt, jos emme nyt tällä istunnolla sitä sovita, niin me kyllä tässä ihan lähiaikoina sitten se ilmoitetaan. Että... Lähinnä tässä, kun tämä on tämmöinen pienryhmä tai tämmöinen ryhmätyyppinen asia, niin sanotaan, että jos jollain tulee joku idea tai joku muu vastaava, että missä me voitaisiin järjestää tämä itse kuvaussessio, niin otetaan niin kuin vastaan, että jos joku on hirveän selkeät suunnitelmat, mistä haluaisi sen videon tehdä, niin me voidaan ihan hyvin vaikka kokoontua sinne ja sitten muut soveltaa sitä asiaa sitten. Et meillä ei ole mitään semmoista sidottua paikkaa, että missä se pitäisi just nimenomaan olla. Mielellään ehkä maaseudulla. Juuri näin. onko kellään ideoita tai niinku mielenkiintoja? Ja onko sillä väliä, että jos nyt joutuu sit ajamaan jonkun matkan päähän, että kaikillehan se lähipaikka ei missään nimessä käy, kun meitä näyttää olevan täällä niin kuin Virralta Nurmijärvelle. Mutta varmaan ollaan totuttu ajelemaan. Joo, ja sanotaan, että mielellään ollaan siellä mahdollisimman lähellä Tamperetta, että joo. Mielellään, että minä kumminkin yksikseen ajelen sitten sinne päin, että osallistujien kannalta saataisiin mahdollisimman hyvä paikka. Joo. Jos ei nyt tule mitään ehdotuksia, niin me sitten varmaan sit Niklaksen ja Visan kanssa vähän pohditaan sitäkin ja etsitään joku paikka. Joo. Ja ilmoitetaan sitä kyllä sitten ihan pian, mutta nyt olisi hyvä hetki niin kun ehdottaa. Joo. Joskus mä heitän vaan tämmöisen idean ja ajatuksen vaan tässä, että joskus me ollaan kokoonnuttu vaikka jonkun maatilallekin ihan tämmöisen ryhmän kanssa silleen niin kuin ulkotiloihin ja sitten vaan sovitaan ja varaudutaan silleen, että jokainen ottaa niin kuin omat eväänsä sinne mukaan ja ollaan niin kuin ulkona koko ajan. Että sekin on niin kuin yksi varmaan mahdollisuus, mutta me voidaan miettiä sitä itse kuvauspaikkaa jonnekin ihan muuallekin sitten, että jos ei kukaan yhtäkkiä innostu niin, tai tule mieleen, niin voidaan tuossa Päivi ja Visan kanssa vaikka jutella siitä paikasta sitten tämän koulutuksen, niin ekan koulutuksen jälkeen sitten vielä päivän päätteeksi. Joo, kyllä minä ainakin maatilalle tai ainakin pelun laitaan mennä. Ja tietysti bonusta on se, että jos lähellä sitten löytyy joku paikka, minne voidaan vaikka mennä
mennään lounaalle ja ei toi oma eväskään huono asia, mutta niin. Löydetään kyllä. Pirkanmaalla on paljon hyviä paikkoja, missä niin kuin kaikki speksit täyttyy. Joo, sepä se. Ja siellä seuraavassa koulutuspäivässä, no me lyötiin nyt ajankohdaksi alustavasti kiinni se 21.6. Ja jos sataa, niin sitten se on se 23.6. Juuri niin. Ja silloin meillä on teemalla sitten se videokuvauskaluston ja videokuvauksen perusteet käydään lyhyesti eri laitteilla läpi. Varmaan keskitytään pääsääntöisesti puhelimeen, mutta sitten mä myöskin suosittelen sitä, että jos teillä on jotain omia semmoisia kameroita, mitä te olette käyttänyt, tai jos niihin liittyen tulee jotain kysymyksiä, niin ottakaa vaan mukaan, niin mä oon nimittäin käyttänyt aika paljon erilaisia laitteita, tai GoProta, tai kopteria, dronea, tai jotain muuta vastaavaa, niin voidaan niitä, tai jotain välineitä, valoja, tai gimbaaleja, tai selfietikkuja, tai mitä tahansa muuta, tai otatte vaikka lainaatte niiltä omilta lapsiltanne, että kysytte, että mikä tämän merkitys oikein on, niin ottakaa vaikka se sitten mukaan, niin ihmetellään niitä lisää. Mutta toki mä otan itsekin jonkinlaista kalustoa niin kuin mukaan kaikille, että pääsee vähän niin kuin kokeilemaan ja testaa niitä myöskin sit siellä paikan päällä, niin ehkä siitä voi päästä paremmin sitten liikkeelle. Mutta mietitään siellä koulutuspäivällä just itse videokuvaa ja niitä ääniä ja sitten sitä valoa, vähän niin kuin luonnonvaloa ja muuta kuvauskalustoa, jossa on joku standi just tai joku muu selfie tikku tai joku muu, mitä siinä mobiilijutussa tarvitaan. Ja sitten yritän antaa niitä kalustovinkkejä ja yleisesti kuvausvinkkejä. Ja sitten mietitään vähän sen oman videon suunnittelua ja kuvausten aloittamista myöskin silloin samana päivänä, että siinä ehkä voisi olla noin puolet ajasta, jotta tämä nyt varmaan kannattaa pitää semmoisena 4-6 tunnin sessiona. Mä varaan itselleni koko päivän, että ei mulla ei ole sinä päivänä oikeastaan muuta varattu, niin voi ihan rauhassa siinä olla vähän sen mukaan, miten nyt te muut siinä haluaa olla, mutta joku tämmöinen sessio voisi olla vaikka 10-3 tai joku tämän pituinen jakso, että voidaan vaikka jutella siitä tarkemmasta kellonajasta vielä sitten Päivin ja Visan kanssa. Joo, riippuu minne mennään, että jos on, joo. No kyllä se 10 varmaan on ihan hyvä aika aina, niin kuin se on jo totuttu aika. 10 jossakin. Joo. Ja kannattaa teidänkin laittaa vähän sinne mietintämyssyyn nyt, että mikä se ensimmäinen video, mikä niin kuin kuvataan, tai ne videot, ei välttämättä ensimmäinen, mutta mikä se video voisi olla, mikä voisi kiinnostaa, että minkä haluaisi ensimmäisenä tehdä, niin sitä kannattaa vähän niin kuin ajatella. Mutta ei kai tästä sen enempää, jos mä jatkan vielä hetkisen aikaa, niin mennään jo vähän tähän kuvauskalustoon ja editointiohjelmiin. Mä ajattelin, että mä menen vähän tässä vaiheessa jo sillekin puolelle. Jos ei tule muuta, tuleeko nyt yleisesti mitään kysyttävää vielä tässä vaiheessa tuosta suunnittelemisesta ja käsikirjoittamisesta tai tämmöisten ideoimisesta tai onko jotain, mikä kiinnostaisi erityisesti tuolla toisella koulutuspäivällä, että olisi mukava käydä lävitse? Tuleeko mitään mieleen? Onko kaikilla puhti aivan jo pois? No, saa hihkasta, jos ei tule muuta mieleen, niin mä hetkisen aikaa käyn vähän vielä läpi tätä mobiilikuvausta ja editointia niin kuin vähän jo lävitse, että jokaisella on just taskussa se oma kuvaus- ja editointiväline ja lähinnä se 5 vinkkiä sillä puhelimella videokuvaamiseen, niin on just tärkeää se, että huomioi niitä valoja ja varjoja, että yrittää ulkona kuvaaminen, just kun miettii niin kuin tätä
maataloutta, niin on, se on niin kuin hirveän hyvä paikka, koska siellä on yleensä aina valoa sopivasti, eikä tarvitse niin välttää siellä, että aina kuva näkyy hyvin puhelimesta. Ja kannattaa niin kuin hyödyntää siellä puhelimessa niitä asetuksia, että ihan semmoinenkin just, että sä pystyt aika paljon nopeuttaa sitä kuvaamista ja videon tekemistä sillä, että sulla on puhelimessa semmoinen pausetustoiminto, että sä voit pausettaa. Eli laitat vähän niin kuin puhelimessa, jos teillä on vaikka puhelin vaikka esillä tälläkin hetkellä, niin menette vaikka siellä puhelimessa ihan niin kuin sinne kamera-asetuksiin, ja sitten siellä kamerassa on se video-osio, painatte sen, ja sitten pistätte rekin päälle. Niin siellä on semmoinen pause-ikoni, niin te voitte pausettaa puhelimella, niin kuin pysäyttää sen kuvan, kun kuvaatte, ja sitten laittaa paikkaa ja taas laittaa videon taas takaisin päälle. Niin se on aika kätevä toiminto tuossa. Käydään ihan yksityiskohtaisesti näitä läpi sit siellä itse kuvauspäivällä. Ja salamaa yleisesti ei kannata käyttää, niin kuin jos kuvaa videoa, että sä pystyt laittamaan vaikka valoa kamerasta tai muusta, jossain puhelimissa pystyy tekemään tälleen. Ja antaa sen kuvan kertoa sitten se tarina, että ei kiirehdi liikaa siinä videon ottamisessa, että ottaa mieluummin aina vähän liian pitkän klipin kuin liian lyhyen, jos kuvituskuvia kuvaa. Ja kuvituskuvahan nimenomaan tarkoittaa semmoista vaan videokuvaa, missä ei niin kuin ole kukaan, siinä voi olla joku henkilö kyllä, mutta tietyllä tavalla se ei välttämättä, siinä ei puhu kukaan, vaan se on vaan semmoinen tapahtuma, mitä sä kuvaat siinä sitten. No lyhyesti vaan, että kannattaa hyödyntää niin kuin kuva kokoja, että mennä, joskus kannattaa mennä tosi lähelle vaikka sitä siementä siellä pellon juuressa, että missä ne siemenet menee siellä kylvövaossa, että mennä niin lähelle kuin puhelimen näyttö vaan näyttää tarkemmin, että se tarkentaa tai muuta, että niitä etäisyyksiä kannattaa niin kuin hyödyntää. Ja sitten vähän niin kuin yritän keskittyä just nimenomaan sitten siellä kuvauspäivillä sitten ensi kerralla, niin just näihin niin kuin kevyisiin kalustoihin, että ei ihan hirveästi maksa, että jos saatat ulkoisen mikin vaikka puhelimeen, niin tosi aika hyvälaatuisen Australia-merkkisen Roden mikin saat ihan 50, niin äänenlaatu paranee jo aika paljon, hyvinkin paljon, tai sitten joku jalusta on, niin silloin sä et tarvii aina sitä jotain kaveria niin kuin siihen kuvaustilanteeseen, tai sun ei tarvitse kättä pitää koko ajan niin kuin suorassa, kun kuvaat itseäsi, vaan tuolla jalustalla pystyt hirveän hyvin niin kuin helpottaa sitä itsesi kuvaamista, jos itsestäsi teet vaikka videoita. Ja sitten jos joskus olet vaikka jossain kotona tai pimeässä nurkassa, niin sitten jotain kuvausvalojakin saa ihan muutamilla kympeillä. Ja ne auttaa jo aika paljon. No sitten jos jotkut haluaa vähän jo keulia, niin sanotusti tai etuilla, niin hyviä tämmöisiä editointiohjelmia on tietokoneelle ja puhelimeen. Että jos joku haluaa jo vähän niin kuin tutustua tällaisiin omalla ajalla, niin eniten sellaisia editointiohjelmia, mitä tietokoneella ja tai siis puhelimilla käytetään, on niin kuin Applen iPhonein puhelimessa on iMovie, se on täysin ilmainen, mutta sitten se on vähän semmoinen, siinä on tiettyjä ominaisuuksia, mitkä on vähän sellaisia kankeita, mutta sanotaan, että sillä pystyy just niitä hyvin yksinkertaisia videoita editoimaan ihan iMovie avulla, mutta käydään niitä tarkemmin sitten yhdessä siellä editointiosiossa. Voidaan puhua niistä jo vähän siellä seuraavassa videokuvauskerrollakin, jos joku rupeaa jo näitä lataamaan vaikka omalle puhelimelleen. iMovie varmaan löytyy iPhoneista jo valmiiksi tai sitten tuolta App Storesta saa kyllä se ladattua itsellensä. Ja sitten Android-pohjaisille kaikista paras, voi sanoa, on PowerDirector. Mun muistaakseni se toimii myöskin iPhoneilla, taitaa olla kans, että se on tämmöinen sovellus, että toimii silläkin. Niin sitä voi käyttää ilmaiseksi. Power Directory, mutta sitten siellä on se Power Directoryn logo, mutta sitten jos sä haluat editoida, se on tosi yksinkertainen tämä Power Director, niin sä pystyt sellaiset semmoisia aika yksinkertaisia videoita editoimaan, niin kuin ihan, että saat niin kuin klippejä yhdistettyä ja ääntä lisättyä ja musiikin lisättyä niin kuin puhelimella. Ja sitten jos sä haluat ne kaikki mainososiot pois, niin sitten joudut maksaa siitä vähän reilu 3,5 € kuussa, jos haluat tämmöisen, ettei siellä näe mitään mainoslogoja siellä videon sivussa.
No sitten on videoshow ja Adobe Clippi on ilmaisia, mutta sitten ne on vähän just sellaisia, että ne on vähän rajoittuneita. Tämä Power Director on niin kuin maailman eniten käytetty tämmöinen editointiohjelma puhelimella. No sitten jos mennään tietokoneisiin, niin varmaan kaikista eniten käytetty ilmainen DaVinci Resolven sovellus on niin kuin editointiohjelmana sellainen. Se on jo tosi monipuolinen. Mulla on olemassa ihan tämmöinen opetusvideo, minkä mä oon tehnyt DaVincin käytöstä ihan vähän niin kuin, että siinä näkee niin kuin, miten sä editoit videoita, niin kuin yksinkertaisen videon teet, oliko se 20 minuuttia pitkä, niin siinä, siinä näkee ihan niin kuin, niin sanotusti lainausmerkeissä kädestä pitäen näet hiirellä, kun perustat ja tuot kaiken materiaalin sinne editointiohjelmaa ja miten sä saat niitä klippejä sitten editoitua. Mä jaan sen kyllä teille sitten viimeistään sitten, kun meillä on se kuvausajankohta sitten silloin toisena koulutuspäivänä. Mutta tosiaan meillä on silloin vielä vähän lisäksi siihen toiseen koulutuspäivään, niin ajatuksena silloin toisena koulutuspäivänä käydä sitä videokuvauskalustoa läpi. Sitten mietitään sitä vähän omaa videota silloin, sen oman videon, tehdään sitä omaa videosuunnitelmaa. Ja voi vaikka aloitella jo sitä kuvaustakin jo silloin, jos haluaa ja keretään. Mutta just, että mä korostan, että miettikää vähän, että mikä se video voisi olla. Minkä tyyppinen se teidän video voisi olla, mitä sitten kuvataan seuraavana päivänä. Tai ainakin niitä aiheita, että mistä sua voisi kiinnostaa se video tehdä. Niin päästään silleen niin kuin nopeasti alkuun siellä jo eteenpäin. Ja sitten kun meillä on se toinen koulutuspäivä, tämä video, kuvauskoulutuspäivä tehty, niin sitten me pidetään tauko ja vähän niin kuin kesälomatauko, niin sitten me kokoonnutaan uudestaan sitten editoimaan, että sitä kuvausta jatketaan, jokainen voi jatkaa omalla ajallaan sitä kuvausta sitten sen videokoulutuksen jälkeen silloin kesällä, ja sitten kun me kokoonnutaan siihen editointikoulutukseen, niin sitten jokaisella olisi valmiina puhelimessa videoituna niitä klippejä valmiina, niin sitten jokainen pääsee niitä itse editoimaan omalla puhelimellaan. Ja korostan, mä annan paremmat ohjeet, vielä sitten yksinkertaisemmat ohjeet siellä itse videokoulutuksessani, niin kuin siihen editointiosioon, ettei tule liikaa paineita kellekään. Että hyvin jokainen saa vähän niin kuin päättää, että voi tehdä hyvin yksinkertaisen, ja jos joku haluaa panostaa enemmän siihen hommaan, niin sitten katsotaan sitä yhdessä silloin videokuvauskoulutuspäivänä. Mulla on täällä materiaalissa jo muutamia videoeditoinnin peruselementtejä, että niin kuin siinä editoinnissa vähäsen, jos käydään sitä tälle yksinkertaisuudessaan läpitte. Ajattelin ottaa se tähän suunnittelu- ja käsikirjoituskoulutusaikaan jo ihan lyhyesti tälleen esille, kun mä ajattelen, että jos joku ei vaikka pääse tai jo kiinnostaa nämäkin asiat, niin miltä se niin kuin näyttää se editointi itsessään, niin tämä on aika monimutkainen, mutta tietyllä tavalla tämä voi olla tekstitykset tuolla yläreunassa, ne on tämmöisiä omia palkkeja, sitten voi olla tekstejä ja logoja, ja sitten nämä on niin kuin omia raitojansa, miten se editointi menee, ja sitten voi olla, niin kuin, sulla on tämmöisiä videoklippejä, vaikka tässä kohtaa. Saanko mä täältä ton kursorin? Saanko mä täältä tuollaisen? No, täällä on tämmöinen. Eli käytännössä tämä ensimmäinen, tässä on niin kuin ensimmäinen videoraita, toinen videoraita, tämä B-rolli, ja sitten on muita lisää videoraitoja. Niitä videoraitoja voi olla loputtomasti. Tai sitten ensimmäinen ääniraita ja toinen ääniraita, niin tänne ensimmäiselle ääniraidalle voi tulla vaikka se video siitä haastattelijasta, eli se videokuva itsessään on tässä, ja se videokuvan ääni on täällä alaraidalla. Ja nämä niin kuin tulee aina niin kuin yhtenä klippinä tähän niin kuin raidalle. Nämä niin kuin on valmiiksi niin kuin yhdistettynä nämä. Ja sitten sä voit lisätä vaikka taustaäänen toiselle ääniraidalle, ja sitten sä voit täällä säätää sitä äänen niin kuin suuruutta, tai että sä voit hiljentää tai
koventaa tätä ääniraidan ääntä ja musiikkia siellä taustalla. Ja sitten näissä, kun tässä on tämä haastatteluosio, näitä on nyt useampi kasattu tähän päälle, ja sitten kun aina haastattelukysymys vaikka vaihtuu, niin siinä voi olla vaikka tauko, ja sitten siihen tulee kuvituskuvia väliin. Mutta käydään näitä sitten läpi. Vähän niin kuin hahmottaa sitä, että minkälaista se editointityö itsessään on yksinkertaisuudessa. Mutta joo, mä nyt menen jo oikeastaan ihan eteenpäin siihen osioon justiinsa, että onko teillä mitään kysymyksiä tai muuta tullut tässä vaiheessa mieleen. Ei mulla oikein tässä omassa esityksessäni enempää ehkä ole, enkä viitti väkisin pidentääkään, jos ei tule mitään mieleen, että mistä haluaisitte kysyä. Mä laitan vielä tämän koulutuspäivän jutun esille. Asiaa tuli niin paljon, ja varmaan meille monille niin paljon uutta, että nyt hetken aikaa menee sulatellessa. Joo. Ja mielenkiinnolla odotan sitä seuraavaa päivää. Mut kysykää nyt, kun meillä on vielä Niklas tuossa linjoilla, jos on jotakin. Jos ei, niin ruvetaanko me sitten päättelemään päivän epistolaa. Joo, tuntuu, ainakin... ruokatauko jotenkin vei voiton tai sitten voi olla, että tulee niin paljon asiaa justiinsa, että ihmiset, niin kuin katsojat jo on silleen, että tulee jo ähky. Niin se on. Täällä on nyt tuli kommentti, katsotaan tämän ensin. Joo. Miten YouTube-videon näkyvyyttä voi parantaa? Vaikuttaako esim. Videon nimi? Kysy Risto. Joo, no siis miten YouTube-videon näkyvyyttä voi parantaa? No, jos mennään ihan katsoa vaikka, vaikuttaa, eli käytännössä se otsikko siellä YouTubessa, niin jos vaikka käy läpi, että tässä on vaikka joku tämmöinen, että sillä otsikolla on hirveästi merkitystä. Ootas, mä otan, että tämä mainos lähtee tästä pois. Niin, kun sä lataat sinne YouTubeen sen videon, täältä saa aina ladattua, lataa video, niin kun sä kirjoitat sinne sen otsikon sinne videolle, laitan sieltä vaikka jonkun videon latautumaan, niin sillä otsikolla on hirveän suuri merkitys, että sillä otsikolla just nimenomaan se vaikuttaa siihen, että millä hakusanalla se video niin kuin löytyy sieltä. Niin sillä on hirveän iso merkitys. Laitan vaikka jonkun videon vaan latautumaan, niin mä näytän vähän muitakin asioita. Niin just se, että se, kun sä laitat sille, mulla on nyt tämmöinen video, joka vaan on tiedostonimi tässä, niin sillä videon nimellä on se on pakollinen, ja sillä käytännössä ne kaikki katsojat löytää sen video sillä nimellä täältä YouTube-hausta, joka löytyy täältä, tai sitten myöskin tämä nimi menee myöskin sinne Google-hakuun, niin se video voi löytyä myöskin sieltä Google-hausta niin kuin paremmin. Ja sitten tämä kuvauskenttäkin on niin kuin tärkeää kirjoittaa sinne, että mitä siellä videossa vaikka lyhyesti, mitä siellä niin kuin tapahtuu, niin se voi lisätä sitä YouTuben näkyvyyttä. Ja se on oikeastaan niin kuin aika tärkeäkin asia. Ja sitten täällä voi olla niin kuin, täällä voi lisätä tägejä, eli voi olla hyötyä, jos videossa sisällössä on usein kirjoitusvirheitä, muuten tägit eivät juurikaan vaikuta videoissa löytämiseen. Joo, mutta sanotaan, että tänne voi lisätä jotain teemoja kuin vaikka maatalous. Niin nämä on niin kuin niitä, että se genrettää se YouTube niin kuin, tiettyihin genreihin, jos joku hakee vaikka maataloudesta tietoa, niin sitten se voi nostaa tätä videoa niin kuin paremmin sinne hakukenttiin niin kuin esille. Tämä nyt oli ehkä vähän monimutkainen selitys, mutta yksinkertaisuudessaan nimellä on vaikutusta siihen näkyvyyteen. Kyllä, paljonkin. Loistava kysymys ja loistava vastaus. Sen verran on joutunut opettelemaan tämän YouTube-ton
oli tutun näköinen paikka, missä sä kävit tekemässä, mutta se sitten se riittikin sitten, että aina on kauhean taistelut, miten se nyt menikään ja kuinka tämä nyt laitetaan. Että kun tämä konttailu tässä videoinnissa, niin kuin siitä kun pääsisi yli, että se olisi niin kuin semmoista luontevaa ja niin kuin semmoista normitekemistä, niin ei olisi sitä kynnystä, että joka kerta kun jotakin hankkeenkin video lataa YouTubeen, niin aina sama tuska, että miten tämä nyt meni, että näin pienistä asioista tämä on niin kuin kiinni. Joo, ja siis ja se siinä on just, että niin kuin tämä YouTubekin niin kuin se niin kuin muuttuu se käyttöliittymäkin, että ne kyllä päivittää yllättävän usein, niin kuin, vaikka jos puoleen vuoteen tai kolmeen kuukauteen et ole käynyt, se saattaakin näyttää ihan erilaiselta se käyttöliittymä sen jälkeen, että ne päivittääkin niitä sivuja aika usein. Se on totta, ja siis ylipäänsä kaikki niin kuin pankin sivustot, verkkopankki muuttuu ihan koko aika, Veikkauksen sivut muuttuu koko aika, just kun on oppinut käyttämään, nyt mä puhun kohta 60-vuotiaasta, jonka solut on jo hitaat, niin aina tulee uskusta, että miksi niitä pitää koko ajan muuttaa, että miksi ne ei voi olla, että varmaan moni jakaa tämän tuskan mun kanssa, että näistä tämmöisistä omista henkisistä rajoitteista, kun pääsee, niin tämä on paljon helpompaa tämä videointi ja niiden jakaminen. Joo, sepä se. Ja sitähän me tässä nyt haetaan tällä kurssilla. Ja sitten tämän päivän aikana mulle tuli sellainen mieleen, että ei sen aiheen tarvi olla mikään maailmaa syleilevä, vaan se voi olla tosi yksinkertainen pieni asia, että mistä voit aloittaa tekemään sitä videoa. Niin kuin sä puhuit siitä Högforsin hellan toiminnasta ja sillä lämmittämisestä, ei sen tarvitse olla niin monimutkainen. Ja sitten se, että kun tämä meidän maatalousala on kovin suppe ja niin kuin aina vaan harvempi tästä mitään ymmärtää. Ja kun meidän tarkoitus on myös jakaa tätä tietoisuutta ja käsitystä maataloudesta niin kuin kuluttajille, niin senkin takia aiheen ei tarvitse eikä kannattakaan olla kauhean monimutkainen, vaan esimerkiksi niin pötsin toiminta tai lehmän märehtiminen, ne on niin kuin aivan käsittämättömän vaikeita asioita monelle, mitkä meillä on tietää selvää. Pienistä aiheista voi lähteä liikkeelle. Niistä on saada tosi hauskoja. Ja sitten taas just sitäkin pitää sanoa, että jos lähtee kuvaamaan ja tekee jonkun verran niitä sisältöjä, niin mä voin sanoa, että aika nopeasti sulle soitetaan jostain, että jos vähänkin enemmän on tehnyt jotain videoita, niin kyllä ne äkkiä kiinnostuu vaikka tuommoiset kaikki maatalouskauppiaat tai tuottajaorganisaatiot tai jotkut muut, niin ne kyllä niin kuin reagoidaan, että hei, tuolla on nyt joku innokas, joka on tehnyt tällaisia videoita, että sieltä saattaa yhtäkkiä tulla soitto, että voisit sä hei tulla puhumaan vaikka, kun sä oot tehnyt noita videoita tai jotenkin niin kuin aktivoimaan tai sitten, että voisit sä tehdä tällaisesta aiheesta esimerkiksi, niin sitä yhtäkkiä löytää semmoisen yhteisön, joka tekee niitä videoita ja pääseekin jakaa niitä omia ajatuksia ja kokemuksia ja videoiden tekotapoja. Joo, sekin on taas ihan uusi verkosto ja uusi maailma. Se on hyvä. Tähän me nyt pyritään. Ja sitten se, että tämä olisi niin kuin sitä arkea, tämä videoiden tekeminen niin kuin näillä meidän teineillä ja nuorilla, jotka on syntynyt se kännykkä kädestä, niin siihen on vielä matkaa, mutta tähän me pyritään. Jeps. Näinpä. Joo, oikein paljon kiitoksia Niklas. Mielenkiintoista, osin vaikeaa. Ainakin mulle, mutta toivon, että kukaan ei pelästynyt, vaan innostui entisestään. No toivottavasti. Sitä on aina vähän itsekin silleen, että tietyllä tavalla, kun ei aina tiedä, että mikä se ihan tarkalleen se osaamistaso on. Yritin aika yksinkertaisesti asioita selittää, mutta sitten taas vähän myöskin sitä, että jos siellä on joku tällainen esimerkiksi, joka somen kanssa on aika paljonkin tekemisissä ja tekee niitä videoita, niin on vähän niin kuin jokaiselle jotakin. Joo, tämä oli oikein hyvä. En tarkoittanut ollenkaan, että olisit pelästyttänyt, vaan tämä aihehan on meille, että kun me ollaan kaikki täällä niin kuin aikuisia ketä mukana olla, niin meille on, niin kuin, on sitä kynnystä tehdä. Joo. Suuret kiitokset sulle ja suuret kiitokset osallistujille. Kaikki ei tullut, ketkä oli ilmoittautunut, mutta varmasti sitä kiirettä piisaa, mutta kun me saadaan tämä nyt editoitua pois, ne turhat löpinät alusta ja tuolta lounastauolta, niin jaetaan tämä nyt sitten tämä
ainakin ilmoittautuneille tämä video. Yes. Päätää tallenne. Yep. Jos ei ole kenelläkään enää kysyttävää, niin päätetään tämä päivä ja palataanko me sitten Niklas siihen seuraavan päivän suunnitteluun sitten vaikka maanantaina. Joo, tehdään tälleen. Niin palataan siihen ja mä luon sen Facebook-ryhmän ja kutsun kaikki osallistujat sinne ja perästä varmaan kuuluu tarkemmat tiedot vielä sitten sinne toiselle koulutuspäivälle 21.6. Juuri näin. Kerron vielä osallistujille, että mä osallistujalistan laitan Niklakselle juurikin tätä Facebook-ryhmää varten. Jos ette ole Facebookissa, niin pitäisikö sitten tämän takia sinne osallistua. Me totta kai jaetaan tämä tieto muutenkin kautta, mutta se olisi hyvä sellainen suljettu palsta, missä voi sitten niin kuin jakaa näitä kokemuksia ja vapautuneesti tämän ryhmän kesken jutella. Joo. Pakkoa joo, mutta niin kuin. Joo, ja sitten kyllä me sähköpostillakin sitten. Juurikin niin. Niin ollaan sitten yhteydessä. Näin. Mutta hei, oikein hyvää helle viikonloppua kaikille, ja jos on kylvöt kesken, niin loistavia kylvökelejä, ja me nähdään sitten silloin juhannusviikolla. Suuret kiitokset. Joo, ja kiitos paljon. Moi moi. Kiitos, hei hei. Kiitti, moi moi. Kiitos, hei.